No yleinen harhaluulla tähän päästökauppaan liittyen on, että siinä yritykset jollain tavalla ostaa tiensä ulos tästä ympäristösäätelystä, että sillä ei olisi oikeita vaikutusta näihin päästöihin. Mutta niinhän se ei ole. Eli tämä päästökauppajärjestelmän laajutus on, että siinä luodaan päästökatto kokonaispäästöille, mitkä tulee tietyltä alueelta tai tietystä teknologiasta. Ja tämä päästökatto, siitä tulee sellainen hallinnollinen päätös, minkä päätöksen tekijät vaikka Euroopan komissiosta pystyy asettaa haluamalleen tasolle. Se on itse asiassa aika voimakas tämmöinen niin kuin työkalu, mikä ilmastopolitiikassa on. Ja itse asiassa voisi ajatella niin tai sanoa niin, että jos päästökauppa nyt ei toimi tai tuota tuloksia, niin sitten muiltakin on ilmastopolitiikalta putoaa aika pitkälti pohja pois. Joo, miksi tämä on just nyt ajankohta tätä päästökauppa? No, meillä on tullut viime aikoina paljon komissiolta tämmöistä, tämmöinen suuri lakipaketti nimeltään Fit for 55, mikä on jonkun verran ollut mediassakin ja se on nyt mennyt komission ja EU-prosesseista läpi, ja nyt se on tulossa Suomeen, ja laitetaan kansallisesti tänne täytäntöön, ja sitten pikkuhiljaa ne uudet toimenpiteet pyörähtää käyntiin tässä 20-luvun aikana. Yes, hyvä, eli tosiaan tänään puhutaan päästökaupasta, ja meillä on täällä vieraana ympäristötaloustieteen ja apulaisprofessori Lassi Aalvik, tervetuloa. Kiitos. Joo, tämä on tosiaan hyvä teema, ja just kuten totesit, niin ja vielä ehkä semmoinen, mitä on itse havainnut, niin vaikka tämä on tosi paljon ihmisten huulilla ja ollut, ollut jo voisi sanoa vuosi niin ilmastopolitiikka ja ilmastotoimet ja kansainväliset ratkaisut, ikään kuin semmoinen, mikä on ollut kaikkien agendalla tosi vahvasti, niin silti musta tuntuu, että ihmisten tietämys esimerkiksi tästä päästökauppajärjestelmästä tai niistä todellisista konkreettisista ratkaisuista, ratkaisumalleista, mitä ne on, niin on ehkä hiukan puutteellisia. Tai niistä voi just liikkua paljon väärin mielikuvia. Niin tässä jaksossa olisi tavoite, että jos päästäisiin vähän käsiksi, että miten tuo päästökauppajärjestelmä toimii. Voitaisiin aloittaa sieltä historiasta, eli kuinka pitkälle historian pitää mennä, että meillä on esiintynyt tämmöisiä ensimmäisiä päästökauppajärjestelmän kaltaisia ratkaisuja maailmassa? No ihan perusteet lähti 1900-luvun alusta, kun meillä oli teollinen vallankumous tietysti ollut pitkään käynnissä jo, ja kivihiilen polttoa tehtiin vielä paljon. Ja Englannissa huomattiin, että tämä hiilen poltto aiheutti kaikenlaisia ongelmia, niin kuin vaikka terveysongelmat on ihan ilmeisiä. Auringon valosta vain tietty osa päätyi näiden kaupunkien niin pinnalle, mitkä poltti hiiltä, että sitä nokea ja savua oli paljon enemmän kuin mitä nykyään voidaan tavallaan edes ajatella. Ja silloin tämmöinen henkilö kuin Pigou huomasi, että itse asiassa se, mitä yritykset tekee, on ne tavallaan ulkoistaa niitä kustannuksia muille ihmisille, jotka asuvat vaikka siinä kaupungissa, koska ne joutuu putsaamaan ihan kirjaimellisesti niiden asuintalojen seiniä tai pesen pyykkiä useimmin ja tämmöisiä asioita. Mikä nyt tuntuu vähän naurattavilta, kun me tiedetään, että kivihiilen poltto on paljon muitakin terveysvaikutuksia, mutta siihen aikaan ne oli ne kustannukset, mihin kiinnitettiin huomioon. Silloin ratkaisuksi esitettiin, että meidän pitää alkaa hinnoittelemaan päästöjä eli laittaa se ää, tässä tapauksessa tämä Kivihilen polttaja antaa sille maksu, mikä vastaa sitä haittaa, mikä se aiheuttaa mulle yhteiskunnalla. No, tämä ei ollut vielä päästökauppajärjestelmä, se syntyi sitten niin kuin tätä ajatusta ja syntyi 60-luvulla myös tällä akateemisesti niin kuin taloustieteen piirissä tämmöinen ajatus, että meillähän voi olla tämmöinen kattopäästöille ja sen jälkeen kaupattavia päästöoikeuksia. Se oli 60-luvulla, kun nämä ajatukset heräsivät. Ja lopulta 80-luvulla Jenkkien tämä Environmental Protection Agency, eli EPA, niin alkoi testailemaan tämmöisiä erilaisia järjestelmiä. Ensimmäinen liittyy oikeastaan siihen, että millä me saatiin Lyijy pois bensiinistä. Sama ongelma, mikä Suomessakin on ollut kauan sitten. Ää, ja siellä se hoidettiin semmoisella systeemillä, mikä oli ensimmäinen päästökauppaa muistuttava järjestelmä 80-luvun noin puolivälissä. Joo, eli eikö tämä rinnastu siis, jos taloustieteestä puhuu, niin tämmöiseen ulkoishaittojen taloustieteeseen? Juuri näin. Eli ulkoishaitto tarkoittaa, että sulla on, ää, saat vaikka tehdas ja ää, osa kustannuksista on semmoisia vaikka työvoimakustannukset tai raaka-ainekustannukset, kun sä ostat öljyä tai kivihiltamarkkinoilla, niin ne se tehdä sisäistää. Ja ne ottaa huomioon, kun se miettii vaikka erilaisten investointien kannattavuutta tai millä tavalla se järjestää prosessinsa. Mutta osa kustannuksista on semmoisia, mitkä ei suoraan näy automaattisesti sen yrityksen päätöksessä, jos se maksimoi voittoa, ja näitä kutsutaan ulkoisvaikutukseksi. Ja tämä päästökaupan ja samoin sitten laajemmin myös päästöverojen tai päästöjen hinnoitteluajatus on että me tuodaan nämä ulkoisvaikutukset osaksen yrityksen päätöstä. Mutta ei kuitenkaan niin, että me alettaisiin kertoa sille yrityksille tavallaan valtion toimesta tai ministeriön toimesta, että mitä teknologioita pitää ottaa käyttöön tai millä tavoin vähentää niitä päästöjä, vaan kun me luodaan se hintasignaali, niin me ikään kuin valjastetaan tämä markkinatalous palvelemaan niitä ympäristötavoitteita, mitä meillä on, jolloin se yritys saa itse päättää, mikä on niiden toiminnan kannalta se paras tapa sitten vähentää päästöjä. Joo, yksi kysymys, mikä tuossa tulee heti mieleen liittyen tässä, kun puhutaan näistä päästöjen kontekstista ja ilmastopolitiikasta, niin tuntuisi olevan näin, että ei kuitenkaan ole kovinkaan selvää, että kenen ne ulkoshaitat sitten osuu tai kehen ne kustannukset ikään kuin kohdistuu. ja myös mikä on, olen ymmärtänyt, että yksi suurimmista tässä ikään kuin tieteellisistä perusteluista myös ilmastopolitiikan takana on se, että ikään kuin riskitaso nousee, että jos ilmastotoimia ei tehdä ja ikään kuin annetaan jatkua pitkään, niin riski erilaisille kurille skenaarioille, katastrofeille lisääntyy, mutta ei itse asiassa pystytä etukäteen kovin tarkastikaan kertoa, että missä ne tulisi tapahtumaan tai juuri ketä ihmiseen ne tulisi koskettaa, niin miten tämä dynamiikka vaikuttaa sitten tähän päästökauppaan ja päästöjen hinnoitteluun? Joo, se on ju juuri niin kuin sanoin, että meillä on tavallaan kaksi vaihtoehtoa. Ensimmäinen on se, että me lähdetään erilaisiin mallinnuksiin koittaa arvioimaan, että minkälaisia haittoja niistä hiilidioksidipäästöistä koituu. Ja se on aika vaativa mallinnusharjoitus, siinä pitää tosiaan ottaa huomioon kaikenlaiset riskit, semmoiset, mitä me tunnetaan ja myös semmoiset riskit, mitä me ei tunneta. Ja jollain tavalla koittaa mallintaa yhteiskunnan riskipreferenssejä ja kaikenlaisia eri haittoja, mitä ilmastonmuutos aiheuttaa, kun tulva kasvaa, se tuhoaa pääomaa. Se haittaa taloutta ja talouden kehitystä. Se myös tappaa ihmisiä, aiheuttaa erilaisia terveysongelmia ää, ja pakolaisuutta ja näin poispäin. Eli tämä harjoitus on niin kuin, tavallaan tehtävissä valtavan yksinkertaistuksen, mutta tämä on hankalaa, mutta sitä, sitä osa niin ihmistä koittaa tehdä. Ja tällä päädytään sellaisiin summiin, mitkä on ehkä niin kuin, noin 100 euroa per ja sitä ylöspäin. Ja paljonkin ylöspäin, vähän riippuen niistä ää, papereista. No toinen vaihtoehto on unohtaa kaikki tämä ja lähteä siitä, että me ollaan saavuttu kansainvälisesti joku tavoite, vaikka Pariisin sopimuksessa on kahden asteen tavoite ja puolentoista asteen tavoitteet, mitkä siinä mainitaan, ja lähteä miettimään, että mikä on se hiilihinta, millä me näihin tavoitteisiin päästäisiin. Ja oikeastaan tämä on käytännönläheisempi tapa, ja se on jollain tavalla myös se, mikä ikään kuin on tässä EU-päästökaupan taustalla. Joo, jos taloustieteellisesti miettii, niin olisiko se parempi, että mitä isommassa yksikössä nämä, isommalla ikään kuin markkinoilla nämä päästöoikeudet jaettaisiin, niin se olisi parempi. Että jos nyt ihan karkea vertaus olisi, vaikka, että meillä olisi Suomen sisäinen oma päästökauppa tai sitten EU-laajuinen, niin onko se nimenomaan niin, että EU-laajuinen on parempi, koska se on isompi alue? Joo, kyllä se näin on kahdestakin syystä. Ensimmäinen on se, että meillä vaan löytyy enemmän niitä mahdollisuuksia vähentää päästöjä ja halpoja päästövähennystoimia, jos meillä on isompi alue. Ja toinen on se, että jos me tehdään tosi pieni päästökauppa, jos siihen kuuluisi vaikka vain viisi toimijaa tai neljä toimijaa, niin meillä voisi olla markkinavoiman kanssa ongelmia. Eli markkinavoimaa voi syntyä myös, jos me, meillä on yritykset, jotka myy tai ostaa näitä päästöoikeuksia, samalla tavalla kuin niitä voi syntyä vaikka jollain muulla markkinalla. Mm. Mutta tästä tulee nimenomaan se, että sitten, okei, okay, meillä on EU-lainen päästökauppa, mutta siltikin merkittävä osa näistä haitoista saattaa, mitä syntyy näistä vaikka fossiilisten, fossiilisten polttoaineen kuluttamisesta ja, ja ikään kuin ylisuurten päästöjen synnyttämisestä saattaa kohdistua EUn ulkopuolella asuviin ihmisiin, vaikka kun napa, jäätikön sulaminen tai paikalliset vaikutukset, niin onko tämä sitten semmoinen vaan, mihin meillä ei vielä ole kauhean tehokasta ratkaisua ja mihin ehkä tulevaisuudessa tarvitaan sitten ratkaisuja lisää, jotta pystytään jopa niin kuin näinkin ison skaalan sitten näitä vaikutuksia ottaa huomioon? No jos me halutaan lähteä arvioimaan, kuinka isoja vaikutukset on, niin siinä se peruslähtökohta kyllä on, että EU ottaa huomioon ne vaikutukset, mikä tulee kaikille maailman ihmisille. Myös sellaisille, jotka ei ole muuten myöskään syntynyt vielä, mutta myös Usalle ja Kiinalle ja Intialle. Ja se laskentakehikko on, se niissä malleissa on tämmöinen. Ja itse asiassa tämä on semmoinen luku, mikä Usan lainsäädännössä on saanut tärkeän aseman, koska siellä kun tehdään uusia isoja lainsäädäntöhankkeita, niin se tapa on, että siihen tehdään perustellaan, minkä takia nämä hankkeet on tärkeitä. Ja kun siellä tehdään ilmastopolitiikkaa, niin siinä pitää myös näyttää, että tällä hankkeella on hyötyjä, jolloin sitten nämä, tämä hyötyarvio itse asiassa muodostuu osaksi myös sitä politiikan tekoa. Mutta koska tämä on niin vaikea arvioida, eikä meillä ole mitään yhtä oikeaa mallia, mikä on tässä yhden oikean luvun, niin käytännössä se on johtanut siihen, että eri presidentit on vähän niin käyttäneet eri lukuja. Obamalla oli aikoinaan noin 50 dollaria per hiilidioksiditonni, sen jälkeen Trump tuli valtaan ja halusi päästä eroon paljosta näistä USAn ympäristö- ja ilmastopolitiikasta. Ja sen piti perustella myös tämän saman tradition mukaisesti, jolloin se sanoi, että ne on 1-7 dollaria. Ja miten Trump teki tämän muutoksen, miten se perusteli sen, oli, että se otti huomioon vain haitat, mitä USA aiheuttaa usalaisille itselleen. Jolloin USA on pieni osa maailman pkt stä ja maailman väestöstä, jolloin se luku pieneni paljon siitä, siitä aiemmasta. Ää, mutta tämä kysymys siitä, että kenen haittoja me huomioidaan tässä päätöksenteossa, on tärkeä. Ja vielä niin, että jos kaikki maat miettii vain niitä haittoja, mitä ne aiheuttaa itselleen ja omille kansalaisilleen, niin se on tavallaan sen ongelman ikään kuin, se on se syy, minkä takia meillä näitä ilmastongelmia onkin, mikä jo liittyy siihen vapaamatkustukseen, että kun ilmasto on yhteinen kaikille maailman maille, niin jos maat kuitenkin ajattelee vain omia kustannuksiaan ja kaikki maat tekee sitä, niin kaikki loppujen lopuksi päätyy huonompaan tilanteeseen kuin ettei jos tehtäisiin yhteistyötä. Mm. Ja tuohonhan on ratkaisuja, että yksi mahdollinen ratkaisu on vaikka perustajankin rahasto, mihin näitä tuottoja, mitä päästökaupasta syntyy, rahastoidaan. Ja sitten tämä, tästä rahastosta saa varoja aina ne, jotka, joille osuu joku kärsimys, joku luonnonkatastrofi, joku vastaava. Näin on, joo. Ja sen tyyppisiä rahastoja nyt ollaan kehitetty näissä kansainvälisten sopimusten puitteissa. Ja, ja niinku niitä on nyt sitten jo olemassakin. Mutta tässä on kaksi asiaa, mikä nyt, jos palataan tähän taloustieteen ihan perusteisiin. Joo. Kun puhutaan siitä, että meidän pitää niinku laittaa joku korvainen vahinko, mitä se aiheuttaa muille, niin oikeastaan eka vaihe on se, että me pannaan ne maksaa niistä vahingoista, mitä koituu. Ja se on se, se luo jo me koittaa vähentää niitä vahinkoja, kun niissä on jonkinlainen seuraus. Se näkyy niissä yrityksen niinku päätöksissä ja tavallisten ihmistenkin päätöksissä. Ja toinen vaihe, mikä on looginen jatko tälle, on, että me myös maksetaan vahingonkorvaukset, niille, kelle ne haitat koituu. Ja tässä ollaan vielä paljon enemmän takamatkalla, äh, mutta myös kun me tehdään se ensimmäinen vaihe, niin se johtaa niiden päästöjen vähentymiseen ja loppujen lopuksi sitten siihen niin kuin, ilmastotavoitteiden saavuttamiseen, jos kaikki menee hyvin. Eli tämä toinen vaihe olisi ikään kuin vakuutusjärjestelmä tavallaan? Vähän niin kuin, sanomana. jos mä ymmärsin, mihin sä viittasitkin, että joku, jolle koituu jonkunlainen tuho ilmastonmuutoksesta, niin se voisi ikään kuin tästä rahastosta ottaa varoja itselleen. Ihan tämän tyylisiä ne järjestelmät ei ole, mutta jonkunlaista taakanjakoa on, missä näille haavoittuvimmille maille korvataan niistä vahingoista, mitä niille koituu ilmastonmuutoksen seurauksena. Joo, tuossa voisi vielä käydä nämä kolme, vaikka tässä vähän sivuttiin, eli just nämä kolme tapaa sitten kitkeä näitä ulkoishaittoja, eli on nämä kiellot, täyskiellot, tämmöiset säännöt, sitten on No, tämä päästökauppa ja sitten kolmas olisi tämmöinen hiiliveron kaltainen ratkaisu, niin no, ehkä ne täyskielot on vielä suht niin ilmeinen, mutta mitkä on sitten keskeiset erot myömaan päästökaupalla ja sitten hiiliverolla? Joo. Äh, Suomi itse asiassa on ensimmäinen maailman maa, joka on ottanut käyttöön hiilidioksidiveron. Eli se 1900-luvun alussa, kun englantilaiset tämän ajatuksen keksi, siinä oli pitkä tauko ennen kuin kukaan maa sovelisi ilmastonmuutoksen torjuntaa tätä ja se epätodennäköinen maa, joka sen teki, oli vuonna 1990 Suomi, mikä on hauska ehkä niin kuin anekdootti tässä. Ää, se oli Harry Holkerin hallituksen aikaa. Ja silloin äm, tuli niinku maailmalta ilmeisesti niinku OECDstä tämmöisiä ajatuksia, että meidän pitäisi alkaa hinnoittelemaan näitä päästöjä. Ja Suomessa oli tämmöinen ympäristötalouskomitea, joka sitten päätyi suosittelemaan näitä päästöjä hinnoittelua. Ja vuonna 1990 sitten tota, la pantiin lainsäädäntöön. No mitä se tarkoittaa käytännössä on, että meillä lakitekstissä lukee jonkunlainen hinta äh, hiilidioksidipäästöille, vaikka liikennepolttoaineen osalta 62 euroa per hiilidioksiditonni. Ja se on se, mikä siinä laissa on, eikä se muutu, ellei sitä lakia muuteta. Äh, no mitä se tarkoittaa, että jos meillä tapahtuu jonkunlaisia sokkeja taloudessa tai me ei ollut ihan pystytä ennakoimaan, miten talous reagoi, niin meidän päästömäärä voi mennä yli tai alle sen, mitä me ollaan tarkoitettu. No jos meillä on taas päästökauppajärjestelmä, niin siinä me pannaankin, mikä me kirjataan siihen, on niin kuin hiilidioksiditonneja, mihin paljonko päästöjä me sallitaan joku, jokin tiettyyn vuoteen mennessä. Ja tämä toteutetaan niin, että me jaetaan niin monta päästöoikeutta kuin mikä tämä meidän päästökatto on. Ja yritysten, kun ne saastuttaa yhden hiilidioksiditonnin, niin niille pitää olla yksi tämmöinen oikeus, mikä vastaa sitä tonnia, jolla me voidaan taata, että nämä yritykset, jos ne noudattaa sitä lainsäädäntöä, niin ei mene sen päästökaton yli. Mutta tässä kun meillä on ne tonnimäärät, niin me tiedetään, että me ei tulla meneen niiden päästötavoitteiden yli. Ali voidaan periaatteessa mennä, mutta jos meillä on yhtään niukkuutta siinä päästömarkkinoilla, niin niinkään ei tule tapahtua. Mutta mitä me ei tiedetä, on mihin hintaan niitä päästöoikeuksia sitten kaupataan, jolloin siinä muodostuu riski niihin, paljonko ne päästöt itse asiassa maksaa. Eli molemmissa on tavallaan hyvät puolensa ja molemmissa on sitten myös niin kuin varjopuolensa. Ja riippuu oikeastaan päätöksentekijän prefereistä. Onko se tärkeää, että päästään tiettyyn päästötavoitteeseen, vai onko tärkeämpää, että meillä on niin tietty tasainen ohjausvaikutus niille meillä yrityksillä, vaikka mitä tämä vero tai päästökauppa koskee. Mm. Voisi kuvitella, että noista kahdesta se päästötavoite olisi jossain määrin kriittisempi. Että, että jos asettaa tämmöiseen jonkinnäköiseen tärkeysjärjestykseen, niin voisi ajatella, että kuitenkin se talous joutuu toimimaan viime kädessä sen luonnon reunaehtojen mukaan, eikä toisinpäin. Mm. Näin voisi ajatella. Joo, kyllä. Ähm, käytännössä meillä voisi olla verojärjestelmä, joka me painaa yhtenä vuonna jollekin tasolle. Sitten havaitaan, miten talous reagoi, ja sitten joka vuosi säädetään. Tämmöisiäkin järjestelmiä on maailmalla olemassa, tota, vaikka vesien suojeluun liittyen. Eli käytännössä se ero ei nyt välttämättä ole niin kauhean dramaattinen. Mutta tämä on semmoinen, siinä on semmoinen sofistikoitunut teoria, mitä me opetetaan vaikka meidän opiskelijoille mikä perustuu just tähän, että onko tärkeämpi päästä siihen päästötavoitteeseen vai pitää se vakaa hintaohjaus. Ja se argumentti, mikä sanoit, niin kuin voi hyvin olla siellä takana. Sitten on vielä tämmöisiä käytännönläheisempiä syitä, minkä takia valitaan päästövero tai, tai, päästökauppa. Ehkä vähän hassu syy on, mikä vaikka Amerikassa tuntuu olevan tärkeää, että jotkut ei tykkää vaikka veroista tai veroksi kutsutut järjestelmät, niin kuin ne ei ole kauhean suosittuja joten Amerikassa meillä on vaikka järjestelmiä, mitkä muistuttaa itse asiassa päästöverotusta siinä mielessä, että siinä pannaan se, sidotaan se hinta, mutta niitä kutsutaan kuitenkin päästökaupaksi. Mutta siinä käydään kauppaa vaan sen sääntelijän kanssa, eli periaatteessa niin kuin osavaltion viranomaisten kanssa. Mm. Se ei ole niin kuin aito päästökauppa sen enempää kuin, että jos mä maksan tuloveroja, niin mä en käy mitään kauppaa verohallinnon kanssa, niin, <laughs> se vaan niin. se on tämmöinen veroluonteinen maksu. Ja samaa ajatella EUnkin kontekstissa, siis että perinteisesti on ajateltu, että EUn tehtäviin ei kuulu finanssipolitiikka tai verotus, joo. niin siis samalla lailla voisi ajatella, että joo, vaikka voisi ajatella, että tässä yksittäisessä tapauksessa, vaikka olisikin niin, että tämmöinen hiilivero olisi tosi tehokas, mutta sitten siinä on ne poliittiset puolet nimenomaan ne, että sitten jos okay, otetaan hiilivero, niin sitten se ikään kuin antaa sen pikkusormen ja kohta on kaikkea muitakin veroja EUlle, joita taas ei välttämättä haluta. Joo, Tosi hyvä pointti ja olenkin tulossa juuri tähän. Eli toinen käytännön syy niin kuin miksi on päädytty päästökauppaan, on itse asiassa just tämä. Eli EU-komissio 90-luvulla yritti saada EUlle hiiliverotusta verotusta läpi, mutta se vaatii siellä yksimielisyyden, mikä on vaikeampi saada, niin kuin kaikki tämmöiset verotukselliset ratkaisut EUssa vaatii, jolloin se ei sitten mennyt läpi. Silloin se, nämä EUn ilmastosasto, mikä oli osana silloin tätä laajemmin ympäristöosastoa, Vähän niin kuin hävisi sen erän tietyllä tapaa. Ja sitten siitä sisuntuneena lähdettiin suunnittelemaan päästökauppaa, joka taas sitten vaatii määräenemmistöpäätöksen. Eli se on tavallaan niin kuin joustavampi, koska se on selvemmin tämmöistä ympäristöohjausta, tai tämä on se tulkinta, mikä tehdään. Silloin, kun se tuli käyttöön EU-päästökauppajärjestelmä vuonna 2005, niin se oli kai jossain määrin epäselvää vielä, että mikä se tulkinta tästä on. Mutta lopulta se päätyi siihen, että tämä on niin kuin oikea menettely. Eli tämä sofistikoitunut teoria, mitä me opetetaan, niin se luonnon lopuksi mä aina kerron, että miten nämä asiat menee maailmassa, missä meillä on niin monimutkaisempia erilaisia preferenssejä, erilaisia sanoja kohtaan tai sitten muusta lainsäädännöstä tulevia rajoitteita, mitkä vaikka ei on tavauksessa suosi päästökauppaa. Se, se vero oli hyvä silloin 90-luvulla, 90 koska meillä oli tiettyjä maita. Suomi oli se maailman ensimmäinen, ja sen jälkeen aika pian Ruotsi otti ja Norja otti käyttöön omat hiilidioksidiverot ja muitakin maita pian sen jälkeen, jolloin tämmöinen malli oli olemassa jo, miten tämä hiilidioksidivero voidaan toteuttaa. Mutta samaan aikaan sitten vuonna 1990 käynnistyi myös rikkipäästöjen tämmöinen päästökauppa USAssa, mikä oli ehkä tämmöinen ensimmäinen, maailman ensimmäinen kunnollinen ja ison skaalan päästökauppa. Ja se toimi EUlle tämmöisenä tavallaan esimerkkinä, että miten tämän järjestelmän voi ottaa käyttöön. Ja tota, nämä politiikat monesti on tavallaan tarttumia siinä mielessä, että jos joku maa kokeilee jotain politiikkaa tai alue ja se näyttää toimiva hyvin ja se on mahdollista niin kuin, ottaa käyttöön ja se ei johda kauheasti kustannuksiin vaikka, niin sitten muille maille on helpompi näiden kokemusten perusteella ottaa käyttöön ja tämä niin kuin, tavallaan auttoi jonkun verran tätä EU-päästökaupaa. Ja hyvähän se on kopioida toimivia malleja. Kyllä. Että mehän halutaan, että toimivat politiikat myöskin leviää. Just niin, ja hyvä, että joku tekee ne virheetkin. Niin. Mm. Ja, ja, ja sitten se pointti vielä, että sitten taas kansallisissa hiiliveroissa, vaikka ne, eikö niistä tule sitten se kilpailukykyaspekti mukaan? Eli että just se, että yksittäisellä maalla ei välttämättä ole sitä kannustinta asettaa sitä kovin korkeaksi, koska sitten taas teollisuuden kilpailukyvylle olla huono. Joo, näin on. Eli se, mikä hyvä ehkä tässä EU-laajuisessa verossa olisi ollut, että se olisi tullut myös keskeisille kilpailijamaille samaan aikaan. Ja sitten kun päästökauppa 2005 lähti käyntiin, niin siinä oli myös tämä sama, että se koskee sitten niin kuin niitä kilpailijamaita, mitkä on tämän EU-alueella. Mitä se käytännössä tarkoittaa, niin että se, kun useat kilpailijat tekee samaan aikaan sen, niin se on helpompi siirtää sinne lopputuotteen hintoihin, jolloin yrityksellä ei ole sitten niin kallista tämä sääntely, koska ne myös saa sitten paremmin rahaa tämän tuotteen myynnistä. Nämä on ollut keskusteluissa jatkuvasti, kun näistä ympäristöpolitiikasta on puhuttu tämmöiset tekijät. Joo, tuo on sillä hauska hauskaa ajatella, että noita ulkoishaittoja vaikuttavia asioitahan, siis yhteiskunnassa on paljon muitakin kuin päästöt, ja just se, että eri alueilla on valittu erilaiset systeemit, ja sitten jos niin kun heittäisi, että vaikka tämmöistä jotain päästökaupan tyylistä järjestelmää kokeiltaisikin jollain muulla alueella, jos mä esimerkiksi vaikka alkoholi, Mm. Että on ihan niin kuin ilmeistä, että alkoholi va aiheuttaa valtavasti ulkoishaittoja yhteiskuntaan, mutta että alkoholin sääntelyä me ollaan taas ratkaistu nimenomaan verotuksella, eikä ole tämmöistä jotain alkoholin tuotanto mitä sitten yritykset ostaisivat. Ja tuon tyylisen jonkun argumentinkin esittäminen, että olisi vaikka joku tietty määrä vuodessa, minkä suomalaiset saa juoda alkoholia, mm. niin se niin kuin jo heti intuitiivisesti niin kuin sotii meidän jotain semmoista oikeusta jo vastaan melkein. Kyllä. Vaikka sitten taas, eikö näin, että taloustieteellisesti kyse olisi kuitenkin ihan samanlaisesta semmoista toimivasta mallista, tai siis mikä voisi olla toimiva periaatteessa yhtä lailla kuin sitten säännöllistä alkoholia? Tavallaan joo, mutta tiettyjä eroja että ilmastopolitiikkaan on. Yksi on se, että vaikka alkoholijuonne haitat, jos on, siinä on ylikäyttöä, niin ne tulee yhdelle henkilölle. Mutta jos me miettii ilmastopolitiikkaa, niin ne haitat tulee tavallaan siitä kokonaispäästömäärästä. Ää mikä vaikka koko maa globaalisti tapahtuu tai EU-alueelta tapahtuu. Eli sen yhden tehtaan päästöllä ei ole väliä, koska hiilidioksidi on semmoinen kaasu, joka sillä ei ole väliä, missä se päästö tapahtuu, Kiinassa vai Euroopassa. Joten tämä on semmoinen tapaus, mihin tämmöinen soveltuu, tämmöinen markkinaehtoinen ohjaus ylipäätään soveltuu tosi hyvin. Kun mainitsin sen rikki päästökaupan, niin siinä oli jo keskustelua siitä, että voiko tämä muodostaa tämmöisiä alueellisia hotspotteja, että se vaikka vähentää päästöjä, tietyssä osavaltiossa, mutta ei vähennä niitä toisessa osavaltiossa. Ja tämä on ollut sellainen huoli, mikä tähän päästökauppaan on liittynyt silloin, kun ne haitat ei ole tämmöisiä tavallaan globaaleja, vaan ne on enemmän paikallisia. Ja tämä esimerkki oli sellainen, missä ne on hyvin paikallisia kuin jokaiselle henkilölle tavallaan ne. Mutta onhan tietysti alkoholin kanssa myös se, että se onhan siitä myös niitä ulkoiskustannuksia muille. Ja sanotaan, että vaikka ei, yhteiskunnan näkökulmasta on ihan sama, että jos on vaikka tietty terveydenhoitoalue, että kuka yksilö siellä nyt niin on se, joka alkoholin takia aiheuttaa sen kustannuksen tavallaan. Niin, ehkä mä ajattelin enemmän, että se ei välttämättä ole niin lineaarinen, että kohtuukäyttöä voi olla, niin kuin sama määrä litroja kohtuukäytössä voi olla parempi kuin yhtä paljon litroja, mikä painottuu niin. sitten haitallisen toimintaan. Kyllä, kyllä. Ja toinen syy vielä palaan tähän, että päästökauppaa, siinä on mukana tämmöiset niin kuin isot teolliset toimijat ja energian ja sähkö- ja lämmöntuotanto, vaikka, joita loppujen lopuksi meitä on Suomessa, Suomessa niin kuin aika rajattu määrä. Ja semmoinen päästökauppajärjestelmä, missä meillä olisi vaikka kaikki suomalaiset treidaa jonkinlaisia yksiköitä, niin voisi tuntua vähän niin kuin hankalalta. Vaikka jos miettii polttoaineveroja, jossa on osana tämmöinen CO2- hiilidioksidikomponentti, mikä on just tämä niin kuin Suomen 90-luvulla käyttöottoman hiilidioksidiveron tavallaan perillinen, niin sen veronkin maksaa se polttoaineen eikä niin, että jokainen henkilö, kun ne tankkaa, niin joutuisi jollain tavalla maksamaan veron tai jollain äpillä laskemaan päästöoikeuksia samaan aikaan. Että nämä transaktiokustannukset on sellainen asia, mitä kanssa huomioidaan, mikä tavallaan koittaa, että tästä ei synny mitään kauhean kuormittavaa systeemiä niille, jotka on tässä mukana. Niin, eli se kannattaa se vaikutus, jos mahdollista siirtää isompi, isompiin ostajayksiköihin, kun sitten siihen loppukuluttaja. Joo. Just. Joo. Ja periaatteessa sillä ei ole väliä, maksaako se polttoaineveron vaikka se jakelija vai maksaako se sen, niin kuin, joka tankkaa siellä. Siinä mielessä, että se, jos jakelija maksaa sen, niin se nostaa polttoaineen hintaa, jolloin se kuitenkin välittyy se hintasignaali sille henkilölle, joka sen tankkaa. Jos se taas se henkilö joutuisi jollain tavalla maksamaan sen veron, niin sitten se periaatteessa laskisi jopa sitä polttoaineen hintaa ja sillä tavalla ne, se jakaantuisi sen kuluttajan ja sen tuottajan välillä vähän riippuen siitä markkinatilanteesta nämä kustannukset. Tämä on sellainen perustulos, että sillä ei ole niin päästöjen kannalta väliä tietyissä olosuhteissa, että kumpi sen lopullisen päästöjen hinnan sitten maksaa. Hmm. Eli tuossa mielessä markkinat on tehokkaat? Joo. Et kun eikö näin, että silloin, jos sillä olisi väliä, niin silloin olisi varmaan joku epätehokkuus Just Niin. Ja tämä oli tämä yksi asia, mitä mä ajattelin. Toinen syy, milloin saattaisi tässä olla eroja, on, että jos meillä olisi paljon kauppaa rajan yli, me vaikka vietäisiin ja tuotaisiin valtavia määriä Venäjälle tai jonnekin, niin sitten sillä on väliä, että tehdäänkö me tuottajalle vai kuluttajalle, tai jakelijalle tai polttoainekäyttäjälle näitä hinnoittelua. Just näin, just Voisi sitten mennä itse asiassa, tai jatkaa oikeastaan tosta, koska yksi mitä olin tässä kanssa, ja oli näitä jo lehtijuttuja, uutisjuttuja tästä teemasta myös, niin siellä tämmöiset, ja nämä on tietysti kysymyksiä, mitkä sitten kansalaisia huolestuttaa, on nimenomaan just tämä, että tuleeko nyt yritykset, vai kuluttajat olemaan niitä, jotka näitä päästötoimenpiteiden kustannuksiin lopullisesti maksaa, niin mitä, mitä me oikeastaan tiedetään tästä dynamiikasta, jos ottaa sitten lähihistorian? Mm. Että miten vaikka, vaikka kymmenen vuoden aikaperspektiivillä niin on käynyt, että onko nyt yritykset vai kuluttajat joutunut tässä maksumieheksi Euroopan alueella? Toi on jo äh, hyvä kysymys ja jonkun verran vielä auki tavallaan kanssa, mutta jos puhutaan, tästä Euroopan päästökauppajärjestelmästä siihen kuuluu niinku sähkön tuotanto ja lämmötuotanto ja sitten teollisuus. Ja kun meillä on sähkön tuottaja, joka, äh, eli tavalliset ihmiset ei osta mitään oikeuksia, vaan ne on ne yritykset, jotka on mukana tässä päästökaupassa, niillä on semmoinen päästöoikeustili, johon ne niitä oikeuksia hankkii. Ja sen, niiden pitää luovuttaa tietyn väliajoin, vuoden välein, aina se niiden päästöjen määrää vastaava määrä niitä oikeuksia. Ja jos niitä vaikka ei ole tarpeeksi niitä oikeuksia, niin ne voi ostaa niitä joltain toiselta yritykseltä. Kaikki ei voi, voi vaan ostaa, kun siellä on se maksimimäärä, mitä niitä voi olla. Tai sitten ne voi niin kuin, vähentää päästöjä. Ja molemmat näistä maksaa jonkun verran joko niiden oikeuksien ostaminen tai päästöjen vähentäminen. Ja riippuen markkinatilanteesta ne voi laittaa sen lopputuotteen hintaan näitä, näitä kustannuksia. Hmm. Jos puhutaan vaikka sähköyhtiöitä, niin siitä me tiedetään, että varsinkin alkuvaiheessa ne siirsi näitä omia kustannuksia ja sitten taas sähkön hintaa ää, isolta osin, mikä ei millään, mitenkään vastaa tätä vaikka nyt energiakriisin aikaisia niin sähköhinnan nousuja ja on paljon pienempi, mutta kuitenkin jonkun verran se näkyy siinä sähköhinnassa aluksi. Mutta mitä se myös teki, kun se sähköhinta nousi, se kannusti tota, uusiutuvaa energian rakentamista, eli oikeastaan Suomessa vaikka nyt rakennetaan tuulivoimaa ilman suoria tukia, mutta meillä on kuitenkin se päästökauppa sillä taustalla, mikä sitten hyödyttää. Se ajaa tavallaan fossiilisia polttoaineita pois sieltä meidän sähköntuotannosta ja tekee tilaa sitten tuulivoimalle ja aurinkovoimalle. Jolloin taas, kun uusiutuva energia tulee, niin sitten se hinta ei välitykään siihen sähköhintaan enää ollenkaan niin voimakkaasti. Mutta siinä alkuvaiheessa se välittyy. Ja samaan aikaan sitten kuitenkin nämä sähköyhtiöt siinä ihan alkuvaiheessa sai nämä päästöoikeutensa ilmaiseksi. Eli samaan aikaan niin kun ne pystyi siirtämään niitä kustannuksia sähköhintaan, mutta niille myös kompensoitiin niitä kustannuksia näillä ilmaisilla päästöoikeuksilla. Päästöoikeuksiin niin on kaksi vaihtoehtoa. Ne voidaan huutakaupata niin, että kaikki yritykset joutuu ostamaan ne ja antaa rahaa sitten niin jäsenvaltioille, ää, tai sitten ne voi, ne voi jada, jakaa ilmaiseksi niille yrityksille. Ja alkuvaiheessa ne jaettiin kaikki ilmaiseksi, jolloin tämä kuin niin yritykset ei kauheasti kantanut näitä kustannustaakkaa, mikä tästä tuli. Vaan se kantoi sitten niin kuluttajat, mistä osa oli kyllä siis yrityksiä, niin jotka, kulut, jotka sähköä. Ja osa oli sitten ihan vain sähkön käyttäjät. Ja tähän sitten aika pian puututtiin niin, että tätä ilmasta päästöoikeuksien jakoa alettiin pienentää, että vaikka sähkön tuotannossa niin tästä luovuttiin ja nyt ylipäätään teollisuudessa ollaan pikkuhiljaa siirtymässä pois. Ja sitä kohdennetaan vain sellaisille aloille, mitkä on niinku energiaintensiivisiä ja mitkä käy paljon kauppaa, on kauppaintensiivisiä. Ja ajatellaan, että nämä on niitä toimialoja, mitkä on alttiita tämmöiselle hiilivuodolle, että ne saattaa vaikka muuttaa pois EU-sta, jos tämä kustannukset täällä eu kasvaa liikaa. Jolloin sitten menetetään ikään kuin se taloudellinen hyöty niistä yrityksistä, mutta myös se päästövähennys, koska ne muuttaa johonkin, maalle, johonkin maahan, missä ne ei tarvitse päästä, äh, vähentää päästöjä ollenkaan. Jolloin sitten EU koittaa Taistella hiilivuotoa vastaan sillä, että se kohdentaa niitä ilmaisia päästöoikeuksia näille. Mutta mikä on puuttunut tästä EU-tason sääntelystä on, että me kompensoitaisiin näitä kustannuksia myös kotitalouksille suoraan. Ja ehkä aiemmin ei ollut niin paljon tarvettakaan vielä, mutta nyt tulevaisuudessa on tämmöisiä suunnitelmia ja osa Euroopan maista on lähtenyt tekemään sitä jo, niin kuin Itävalta ja, ja itse asiassa Kanada kanssa, missä niillä on tämmöisiä äh, systeemeitä, että ne lähtee hinnoittelemaan hiilipäästöjä, valtio kerää siitä rahatuloja ja ne voi osittain niitä rahatuloja takaisin kotitalouksille. Joo, miten sä kommentoisit tota, että toihan on tämmöisessä populaarikeskustelussa yleinen argumentti ja semmoinen heitto varmaan, mikä tulee ihmisiltä, jotka ei ole kovin syvälle perehtynyt, mutta just tuohon hiilivuotoon liittyen, mm. siis se, että me EU täällä ammumme itseään jalkaa, itseämme jalkaa näillä kaikilla toimenpiteillä ja sitten yritykset ulkoistaan vaan tuota muualle. Mutta miten sä arvioisit näitä nykyisiä toimenpiteitä, onko tosiasiallisesti näin, että se on merkittävä ongelma semmoinen hiilivuoto, vai onko nämä paikkaavat toimenpiteet oikeasti jo aika pitkällä? No joo, jonkun verran tutkimuspapereita koittaa katsoa kansainvälistä kauppadataa ja arvioida, niin paljonko hiiltä on sitten vuoton ulkomaille. Ja tämän historian aikana, mitä päästökauppa on ollut, tässä oli pitkään sellainen vaihe, että niiden päästöoikeuksien hinnat olivat aika matalat, ja puhutaan tästä periodista. Niin nämä paperit eivät ole löytäneet oikeastaan mitään. Tämä on ollut tosi vaikea löytää todisteita siitä, että näin olisi käynyt. Ja yksi syy varmasti on se, että EU on myös pitänyt huolta siitä, että nämä tietyt toimialat, jotka alttiita sille hiilivuodolle, on saanut päästöoikeuksia. Välillä ne saa jopa päästöoikeuksia niin paljon, että ne saa enemmän kuin mitä niillä on päästöjä, mikä johtuu vain siitä, että ne on pystynyt vähentämään niitä päästöjä kuitenkin jo. Ja se ilmaisjako ei liity siihen paljon, kun sä saat päästöjä, koska muuten sä voisi päästöjä saastuttamalla lisää ja saada lisää sitä ilmaisjakoa, vaan se on tämmöinen kiinteä summa, mikä, mikä maksetaan niin historiallisten asioiden perusteella niin tota, osa yrityksistä on saattanut niin hyötyäkin tästä päästökaupasta. Ja, eli sulla on yritys, se joutuu kyllä ostamaan näitä päästöoikeuksia, eli sille tulee kustannus, mutta samaan aikaan se saa ilmaisia päästöoikeuksia, joka vähentää sitä kustannusrasitusta. Se voi siirtää kustannuksia lopputuotteen hintaan. Se voi periaatteessa sitä kustannuksia myös palkkoihin tai niin kuin, työntekijöille ja muillekin markkinoille jolloin se sitten kokonaisrasitus, minkä se kohtaa siitä, niin saattaa ollakin loppujen lopuksi pieni tai jopa negatiivinen. Eli tämä on voinut jopa suojata niin kuin eurooppalaista teollisuutta niin kuin historiallisesti. Mm, et silloin se saattaa jopa kääntyä sitä kautta itseään vastaan, että se ei tarpeeksi nopeasti kannusta näitä yrityksiä uusiutumaan. Niinkin voi käydä periaatteessa. Samalla on ollut tietysti se päästökatto, mikä on pitänyt huolta siitä, että ne päästöt ei, on myös vähentynyt ja päästökauppasektorilla näin on käynyt, mutta mutta se on myös mahdollista, että, että se on niin kuin, vähän vääristynyt toimialojen kesken, missä ne päästy on tapahtunut, että ilmaisia on vuoksi. Mm, ja eikö näin, että nyt on ihan tässä viime vuosina sitten tosi paljon noussut näiden päästöoikeuksien hinnat? Joo. Ja mistä tämä johtuu? Tai tiedetäänkö mistä syytä edes? Joo, se tunnetaan aika hyvin. Jos lähtee tästä niin EU-päästökaupan historiasta vähän, 2005 tämä lähti ja siinä samalla tätä lähdettiin toteuttamaan ja lähdettiin käymään kauppaan näillä. Samalla kun tätä järjestelmää vasta laitettiin, tavallaan pystyyn ja siinä oli semmoinen opetteluperiodi vuoden 2005 ja 2008 välillä, jolloin se päästöjen hinta oli siinä ehkä 85, niin kuin suht hyvä ja semmoinen tavoitehinta ehkä, mikä monella ihmisellä oli mielessäkin. Mutta oli semmoinen yksi päivä, milloin huomattiin, että niitä päästöoikeuksia onkin tosi paljon liikenteessä ja markkinat vähän niin kuin reagoivat ja panikoi ja päästöoikeuden hinta tippui puolella sen yhden päivän aikana. Ää, tämä kaikki oli niin opetteluvaihetta vasta. Ja sen jälkeen se päästöoikeuden hinta jäi sinne jonnekin keskikorkealle tasolle ja olisiko se noin 15 euroa per on on ollut silloin. No, sitten tuli vuosi 2008 ja tuli finanssikriisi, mikä tuli Eurooppaan sitten vähän myöhässä. Mä muistan sen hyvin, kun mä itse valmistuin näinä vuosina, ei ole vaikea saada mitään työpaikkaa. Ja mikä myös tarkoitti, että tehtaita pantiin kiinni ja ihmisiä lomautettiin ja mitään tuotantoa ei ollut kuitenkaan. Mutta meillä kuitenkin oli se päästökatto, mikä varmisti tietyn päästöjen tason. Mutta kun niitä päästöjä ei olisi muutenkaan tullut, niin se tarkoittaa, että ei niillä päästöoikeuksilla ollut mitään kysyntää, jolloin niiden hinta romahti. Ja itse asiassa niiden päästöoikeuksien määrä, niiden sääntöjen mukaan sulla on mahdollisuus pankittaa sun päästöoikeuksia, jos sulla jää niitä yli, mm -hmm. ja niitä jäikin sinne kiertoon sitten isoja määriä. Ja tämmöinen iso ylijäämä niitä päästöoikeuksia, mitkä jäi sinne niin kuin kiertämään. Samaan aikaan komissio kuitenkin sen alkuperäisen suunnitelman mukaan joka vuosi myi lisää niitä ja vapautti lisää päästöoikeuksia sinne systeemiin. Ja niitä jonkun verran poistukin, mutta se ylijäämä määrä vain kasvoi ja kasvoi vuosittain tämän jälkeen. Ja tämä on sitä aikaa, kun puhuttiin, että tämä päästökauppa ei toimi, koska ne hinnat meni matalaksi noin 5 euroon per hildioksiditonni, joka on paljon alle sen niin kuin haitan ja tason ja paljon alle sen, niin kuin, mitä ihmiset toivovat, että se olisi. Tietysti se, sama, se toimi, teki sen, päästökauppa teki sen, mitä sen pitikin, mutta sitä ei ehkä osattu käyttää kovin hyvin. Koska mitä siinä tilanteessa olisi ehkä pitänyt tehdä, ainakin jälkiviisailla, niin vähentää niitä tar annettujen uusien päästöoikeuksien määrää aika rajustikin, että sinne syntyy niitä pulaa niistä päästöoikeuksista taas mutta näin ei kuitenkaan siinä kohtaa sitten pystytty tai osattu tehdä, jolloin tämä ylijäämä sitten lähti kasvamaan täällä systeemissä. No, sitä lähdettiin sitten korjaamaan sen jälkeen. Tähän tuli tämmöinen järjestelmä, missä luotiin tämmöinen markkinavakausvaranto-niminen systeemi, mihin lähdettiin, periaatteessa tehtiin just niin kuin pitikin, että ei anneta niin paljon päästöoikeuksia siinä markkinoinen enää, vaan osa niistä menee tämmöiseen varantoon ja vieläpä niin sitten myöhemmin, että se varanto lähti tuhoamaan niitä päästöoikeuksia automaattisesti. Eli niitä lähdettiin tietyllä tapaa imeen pois sitä valtavaa ylijäämää, mikä sinne markkinoille oli lähtenyt muodostuun. Ja tämä oli se ensimmäinen katalyytti, mikä silloin 2018 aikaan lähti nostaa päästöoikeuksien hintaa siihen ehkä 25 euroon, missä kaikki tavallaan lähtikin. Ja silloin huomattiin, että nythän tämä päästökauppa toimii. Ja vielä isompi nousu tapahtui, kun EU kiristi omia ilmastotavoitteitaan ja Tuli tämä 55 prosentin tavoite, mistä äh, hieman yli 5 55 prosenttia jyvitettiin vielä tällä päästökauppasektorille. Eli tämä niin kuin, tapahtui tämmöinen kiristys tässä päästökaupassa, jolloin sitten markkinat reagoivat siihen nopeasti. Tiedettiin, että tulevaisuudessa tulee vähemmän päästöoikeuksia markkinoille, joita meidän kannattiin hommata niitä jo nyt, jolloin se päästöoikeuksien hinta lähti nouseen Sitten aika pian, kun markkinat alkoivat ennakoimaan tätä päätöstä ja sitten kun se päätös lopulta tapahtuu, niin se, se näkyy jo niissä hinnoissa. Mm. Eli analogian, niin tuossa to, on vähän samantyyllisiä elementtejä kuin olisi ikään kuin joku tämmöinen valuuttajärjestelmä. Siis että meillä on tämmöinen keskittyy taho, jolla on annettu oikeus sitten luoda näitä yksiköitä tai sitten, pystyykö se muuten imuroida ikään kuin niitä pois, niitä olemassa olevia? Itse asiassa se ei vaan niin kuin vapauttanut niitä uusia näin. Niin, niin. Eli omistusajoksia kunnioitetaan sillä että jos sulla on se oikeus, niin sitä ei. Niin, niin, okei. Okay. Mutta mut että käytännössä, koska se kilpailuja ja tuotanto ja talous kuin kasvaa, niin silloin jos se määrä pysyy samana, niin tulee tämmöinen deflaation kaltainen ilmiö, eikö tuu? Ja se määrä pienenee sitten vielä joka vuosi. Siihen kuuluu semmoinen tietty polku, millä joka vuosi jaetaan vähemmän ja vähemmän niitä, oike vähemmän niitä oikeuksia. Ja sitten joka vuosi sieltä, missä niitä oikeuksia on, niin se määrä vähenee sen mukaan paljonko on päästöjä. Mm. Eli nyt sinne tulee vähemmän oikeuksia kuin mitä niitä, niitä poistuu niiden päästöjen takia, ja se aiheuttaa sitten hinnan nostopäätöksiä. No eli se oikeus on semmoinen, että sä käytät sen, niin sitten se ikään kuin se kyseinen oikeus on käytetty ja se poistuu. Joo. Joo, just näin. Eli se, sitä kautta on mahdollista, että se pienenee se määrä. Kyllä. Joo. Mutta ihan oikeassa, että tavallaan tässä on tämmöinen jonkunlainen valuutta tai tämmöinen assettihan tämä on, jolla on olemassa vaihtosuhde euroon, ja se vaihtosuhde on sen päästöoikeuden hinta mikä niin me voidaan käydä katsomassa joka aamu tuolta järjestelmiin, että paljonko se päästöäköyden hinta tänään onkaan. Mm. Ja sitten meillähän on myös keskuspankkiraha, tai se semmoinen liikepankille ja keskuspankille, millä ne setlaa näitä, niin se ei ole ihan täysin sama raha ikään kuin mitä kuluttajat käyttää, niin vähän voi ajatella, että sitten tuossakin on nämä suuret energiayhtiöt sitten suhteessa tähän. Joo, tavallaan. Ja vielä se yksi iso ero on, että niin kuin euroilla ei voi kuitata päästöjä, vaan se tarvitsee niitä päästöoikeuksia siihen kuittaamiseen. Eli tämä on tämmöinen asetti, millä on tosi spesifi tarkoitus, mitä sillä tehdään, mitä millään muulla muulla ei ole. Ja se tulee ihan siitä, että minkä, miten se regulaatio on järjestetty. Mutta yhtä hyvin niin kuin ihmiset saa avata niitä päästöoikeustilejä tai ostaa ja myydä niitä päästöoikeuksia, vaikka niillä ei olisi, ne ei olisi velvollisia vähentää päästöjä, tai jos niillä ei ole päästöjä, niin kuin vaikka meillä ei ole suoria päästöjä niin kuin ole. Mutta me voidaan kuitenkin ostaa näitä ja vaikka spekuloida sillä, että se päästöoikeuden hinta tulee nouseen tulevaisuudessa tai laskeen. Tai sitten me voidaan vaikka halu- hyvittää omia päästöjä, jos me halutaan. Eli ostaa päästöoikeuksia ja jättää kokonaan käyttämättä ne. Tai mitä töidä ne sieltä tililtä. Ja tähänkin tätä niin kuin, systeemiä voidaan käyttää. No toi on hauska. Muistan joskus ihan tietämättä silloin vielä yhtään mitään tästä päästökauppajärjestelmästä, niin mietti vaan, että sitä niin ajatusta, että jotenkin kuulosti loogiselta, että jollain tavalla ää, siihen ostovoimaan käyttöön olevaan rahaa, niin jotenkin otettaisiin huomioon se, että miten päästöjä tulee tai mitä niin kuin ympäristövaikutuksia on, mutta sitten kuitenkaan joo, no sitä ei ole ehkä kovin mahdollista tehdä tähän ihan perusrahaan, mutta että sitten tämmöinen rinnakkainen järjestelmä, niin sehän kuulostaa, että hoitaa sitä aika tehokkaasti ja Joo. nimenomaan on jo luotu, että Kyllä. Niin kuin ihan olemassa oleva. Ää. Ja tässä on vielä semmoinen elementti, että jos tavalliset ihmiset haluaa vähentää omia päästöjä, niin me voidaan tehdä omia ratkaisuja elämässä, vaikka käyttää vähemmän sähköä tai vaihtaa tuulisähköä tai kaikenlaista, mitä mäkin on tehnyt. Mutta varsinkin päästökaupan alkuaiheessa, kun se päästökatto oli sidottu, niin tämmöiset ylimääräiset tai niin päätökset, mitä tehdään siihen päälle, niin ei vaikutakaan siihen kokonaispäästömäärään, koska se on se, minkä tämä niin tavalla hallinnollisesti on päätetty puhutaan tämmöistä vesisänkyefektistä. Eli ikään kuin sulla on vesisänky ja joku istuu siihen toiseen päähän vesisänkyä, niin toinen pää nousee. Niin. Se, mutta se vesimäärä pysyy saman. Ja tämä on tärkeä, kun puhutaan niin kuin kansallisista vaikka lisätoimista. Sun ja mun päätökset tietysti myös, mutta varsinkin kun puhutaan vaikka Suomen kivihiilen kiellosta, tai jos puhutaan niin kuin tietysti muista asioista, mitä me tehdään kansallisella lainsäädännöllä, tämän päästökauppasektorin niin päällä, tämmöistä kaksinkertaista tavallaan politiikkaa. Ja periaatteessa niin kuin kivihiilikielon yhteydessäkin Suome olisi voinut, jos olisi haluttu varmistaa, että tämä päästövaikutus on mahdollisimman suuri, niin myös mitä töydessä määrä päästöoikeuksia, mikä se kivihiilikielto tavallaan vapautti sinne järjestelmään. Mutta niin ei tehty nyt, vaan tavallaan meillä jäi päästöoikeuksia yli Suomesta, koska nyt täällä ei tarvitse niitä päästöoikeuksia kattaa sen kivihiilen päästöjä, kun kivihiltä ei ole, jolloin sitten ne päästöoikeudet tavallaan pystyttiin myymään toisiin maihin, missä ne päästöt on. Niin siis onko Suomella joku oma allokaatio näissä päätöksissä? Suomella on semmoinen määrä, minkä se saa huutokaupata. Eli ne tulee EU-ta siis, tuleeko ne maille, että ne ei tule suoraan ikään kuin, vaan niissä on joku tämmöinen maakohtainen jako, ikään kuin väliporras, ennen kuin ne, ikään kuin, että ei voisi käydä niin, että vaikka saksalaiset yritykset ostaisivat kaikki EU-päästöoikeudet. Että siellä on joku tämmöinen mekanismi, että se jakaa niitä eri maittain tietyn verran. Joo, tai yksi, se mekanismi liittyy siihen paljonko eri jäsenvaltiot saa niitä tuloja niistä päästöoikeuksista, mitä myydään. Ja se on jaettu jo. Periaatteessa saksalaiset firmat voisi ostaa kaikki, eli se ei jaa niitä mitenkään suomalaisille tai saksalaisille firmoille erikseen, vaan kaikki firmat ostaa siitä tavallaan samasta, samoista huutokaupoista niitä. No, Mutta mikä mi on jaettu on, että Suomella on laskennallisesti tietty määrä päästöoikeuksia, mitä se voi myydä. Ja taas kansallisesti Suomi voisi myös mitätöidä niitä päästöoikeuksia. Mutta mm. siis mitä se voi mitätöidä, jos ne sa olisi mahdollista, että kaikki olisi vaikka saksalaisille yrityksille? Voi jättää myymättä. Niin, eli siinä allokaatiovaiheessa vai on joku sellainen porras, että Joo. Nämä, niin kuin valtiot pääsee siihen puuttumaan. Joo. Mutta tämä on niin demonstraatio siitä, että kun meillä on tämmöinen yksi tietty iso, toimi niin kuin tämä päästökauppa on, mikä jyllää, se ei kata kaikkia Euroopan päästöjä, vaan se kattaa noin 40 prosenttia muistaakseni tällä hetkellä. Mm. Mutta niillä sektoreilla, mitkä se kattaa, niin meillä on olemassa jo tämmöinen ohjaus, mikä äh, niin kuin saattaa niitä päästöjä ikään kuin väkisin kohtista sitä nollaa, semmoisen ennalta tehnyt suunnitelman mukaisesti, mikä tulee siitä päästöoikeuksien määrästä. Mutta meillä voi olla kansallisesti haluaa tehdä myös lisätoimia näillä samoilla sektoreilla. Mm -hmm. Vaikka sen takia, että se päästökauppa ei välttämättä vähennä Suomen päästöjä, vaikka se on tehnyt kyllä sitäkin paljon. Mutta ei, mikään ei takaa, että ne halvimmat päästövähennyskeinot löytyy just Suomesta. Uh, tai sitten ehkä Suomea ajatellaan, että Suome on niin edelläkävijämaa, jolla me halutaan tehdä enemmänkin. Ja se on kaikki fine, mutta silloin myös pitäisi kiinnittää huomioon siihen kokonaisvaikutukseen, mikä tulee, eikä niin, että tämän Wessensänky-vaikutuksen kautta, minkä aiemmin mainitsin, ne päästöt vain siirtyy toiseen maahan. Osittain kansallisilla toimilla on myös vaikutuksia, sen takia, että Meillä on se markkinavakausvaranto, mihin niitä päästöoikeuksia menee, ja se toimii tehokkaammin, jos meillä on enemmän oikeuksia niin kuin olemassa. Eli jos Suomi vähentää vaikka omia päästöjä on tosi nopeasti kansallisen toimien niitä päästöoikeuksia jää enemmän kiertoon, ja niitä myös katoaa se markkinavakausvarannon myötä enemmän. Mutta se vaikutus ei ole kuitenkaan täys, Eli tähän tavallaan niin kuin näihin kysymyksiin tulee kysymys myös siitä, että pitäisikö Suomen alkaa jollain tavalla – kumoamaan niitä, niitä päästöoikeuksia. Tämä on keskustelu, mitä on käyty vaikka Saksassakin, kivihiilikielon yhteydessä ja Irlannissa ja, ja Suomessa, mutta... O oletetaan, tehdään tämmöinen hypoteettinen harjoitus, niin oletetaan, että Suomi nyt vähentäisi päästöjä huomattavasti huomattavasti aikataulun nopeammin. Niin miten tässä nykyisessä systeemissä, ilman että siihen tulisi muutoksia, niin hyötyisikö Suomi siitä jotenkin erityisesti? Joo, ja jos puhutaan, että Suomi vähentää nimenomaan täällä päästökauppasektorilla. Joo. Mä vielä sanon sen, että EU jakaa sektorit kolmeen. Meillä on päästökauppasektori, sitten meillä on taakajakosektori, mihin kuuluu kaikki muut fossiiliset polttoaineet ja muitakin ilmastokaasuja. Sitten meillä on vielä maankäyttösektori, mihin kuuluu nämä hiilinielut ja, ja maaperäpäästöt. Puhutaan nyt päästökauppasektorista. Jos Suomi lähtee tekemään paljon kansallisia toimia ja kansallisesti näyttää, että päästöt vähenee vaikka 5 miljoonaa tonnia, niin osa tästä vaikutuksesta kuitenkaan EU-tasolla ei näy kokonaisuudessaan koskaan. Meillä se päästökatto sitoo EU-tasolla, jolloin käytännössä Suomi saa semmoisen pienen ekstra hyödyn, että se voi myydä niitä päästöoikeuksia ulkomaille. Tietyllä tavalla se on niin kuin vaihtotaseeseen verrattava asia, että Suomi voi myydä niitä päästöoikeuksia. Tavallaan ne ei mene suomalaisille yrityksille, vaan ne menee muualle. saa me saadaan rahaa. Käytännössä niin kuin joku Suoma, Suomessa saa rahaa siitä. Mutta myös se päästövaikutus osittain kumoutuu, kun niitä päästöoikeuksia... Se isompi vaikutus olisi, jos me samalla mitä myös niitä päästöoikeuksia. Niin, niin. koska sitten samat päästöt päästä jossain muualla, jos me myydään ne oikeudet. Just niin. Kyllä, kyllä. Peri... Mutta tuo kuulostaa hyvältä siis siinä mielessä, että kyllähän yksittäisille maille tulee kannustin olla nopeampi päästöjen vähentää näillä päästökauppasektorin alueilla. Joo. Kyllä se on, se on niinkin. Ja tai sitten tota... Joo, juuri näin. Että tavallaan jos Suomessa vaikka rakennetaan, kun rakennetaan tuulivoimaa nyt paljon ja meidän sähköntuotanto alkaa olla jo tosi puhdasta, niin se näkyy niin kuin hyvällä tavalla siinä, että tämä päästökoppijärjestelmä ei luo Suomeen enää niin isoja kustannuksia kuin se olisi aiemmin luonut. Hmm. Mutta kuitenkin se tuo päästökauppa niin tuloja. Se on muutamia satoja miljoonia euroja vuodessa, mikä tästä päästökoppijärjestelmästä tulee Suomen valtion budjettiin. Muistaakseni 400 miljoonaa euroa. Viimeksi, että tämä on tavallaan tämmöinen systeemi, mikä paikkaa sitten julkista taloutta. Mm. Joo, suht, suht pieni valtion vuosibudjetin mittakaavassa, mutta tietysti kyllä 400 alkimiljannalla saa kaikkea kivaa aikaa. Mm. Pieni verrattuna vaikka hiil tai niin kuin liikenteen verotukseen, mutta, mutta sadat miljoonat on kuitenkin, puhutaan jo valtion budjetissakin semmoisesta niin tulovirrasta, että se on mukava, että se on siellä. Ja jos se Joo. jossain kohtaa niin kuin, sieltä poistuu, kun meidän päästötkin vähenee, niin sitten se pitää jollain tavalla sitten sekin paikata. Kyllä. miten vielä kommentoisit tätä, että onko se siis A, mahdollista ja B, tarkoituksenmukaista, että tämä päästöjen vähentäminen näillä päästökauppasektorilla tapahtuisi niin, että se ei rasitesta kuluttajan kukkaroa, eli ei tule näitä hintavaikutuksia, koska tämä on sitten taas poliittisesti varmaan se kaikista ikävin. Ihan jos vaan menee kansalaiskeskustelu lukemaan, niin heti jos kuluttajien hin, hinnat nousee, vaikka sähköhinta tai lämmitykseen, hinta, bensan hinta nousee, niin silloin alkaa tulla sitä vastalausetta ja sitä, että no nyt, nyt, tässä joku vetää ikään kuin meitä linssiin, että kuluttajat joutuvat tämän makseeksi. Mutta onko se mahdollista toteuttaa niin, koska toisaalta voi ajatella, että no itse asiassa nyt tavoite on päästä ja vähentää, niin kyllähän sitten varmaan jotain pitää maksakin. Että jos kaikki on aina halpaa, niin ei se nyt varmaan sitten kulutusta ikinä vähennä tai näin. Että onko se mahdollista toteuttaa tämä mukaista? Joo. Tässä ja tämä kansalaiskeskustelu tavallaan vielä, se voi ehkä ajatella, että meillä on kolme erillistä osaa. Ensimmäinen on se, että paljonko me halutaan vähentää päästöjä. Ja se on päätös, mikä vaikka vuoden 2030 niin kuin, kannalta EU saa jo tehty ja se on jyvitetty Suomelle ja Suomella on taas Suoma 35 tavoite, mutta siitä voidaan aina keskustella, onko se pitäisikö tiukempi vai löysempi. Mutta jos me päästään johonkin lukuun ja hyväksytään se, me voidaan miettiä, että millä keinoin me vähennetään ne päästöt. Ja on niin kuin tosi monta keinoa tehdä se kalliisti, mutta vaan tosi vähän keinoa tehdä se kustannustehokkaasti. Eli sillä tulee mahdollisimman pieni kokonaiskustannus yhteiskunnalla. Kokonaiskustannus niin kuin ihmiselle plus yritykselle plus julkiselle taloudelle. Ja tämä päästökauppa on siinä mielessä, sen takia se on niin suosittu vaikka eussa että se johtaa kustannustehokkaaseen lopputulemaan. Just sen takia, että se jättää sitä johtoon niille yrityksille ja ihmisille myös, millä tavalla ne vastaa tähän hintasignaaliin. No sitten on vielä kolmas kysymys, että miten me jaetaan nämä kustannukset sen jälkeen. Ja äm, siinä tavallaan se ilmaisijako, mikä historiallisesti on ollut, niin on paljon tehty sitä, että me kompensoidaan yritykselle niitä kustannuksia, mitä niillä koituu tästä päästökaupasta. Ja sitä ei taas ole kauheasti ollut, että me tavallisille ihmisille alettaisiin kompensoimaan näitä kustannuksia. Käy, mutta semmoinenkin järjestelmä voisi olla, ja semmoinen on niin kuin komissiolla tämmöinen sosiaalinen ilmastorahasto, mikä tekee juuri sitä, että kompensoi kotitalouksille, haavoittuville kotitalouksille ja sitten mikroyrityksille niitä kustannuksia. Mitä se käytännössä tarkoittaa on, että ne vaikka sähkön hinta tai vaikka polttoainehinta niin kuin nousee, mutta sitten Samaan aikaan niin kuin tätä hinnan nousua kompensoimaan niin kuin annetaan rahaa, jolloin se hinnan nousu tekee vaikka sähköautoista suhteellisesti halvempia verrattuna polttomoottoriautoihin ja niin kuin kannustaa ottaa vaikka energiatehokkaampia laitteita käyttöön, eli tekee just tavallaan sen, mikä se hintasignaali pitääkin tehdä. Mutta sitten se raha tarkoittaa, että osa kotitalouksista voi vaikka jäädä plussalle siitä tai ylipäätään se kustannus onkin On sitten pienempi. Eli Eli tota, tämän tyyppinen systeemi, mikä jossain maissa on jo otettu käyttöön. Voisihan ajatella näinkin, että jos joku välttämättä jotain kustannuksia on, niin sitä parempi olisi, että ne kustannukset olisi mahdollisimman läpinäkyviä ja ikään kuin ne hinnat tulisi ihmisten silmille, mm. jotta niihin osataan reagoida ja jotta ikään kuin se tietoisuus siitä, mikä maksaa oikeasti, niin tulee ihmisten tietoon. Eikä niin, että ne on jotain piilokustannuksia, että mm. nyt vaan joku liikkumisen hinta nousee, mutta oikeastaan kukaan ei nyt oikein tiedä, että miksi se nousee tai mikä, mikä sitä nostaa tai joku asumisen hinta. Mm. Että vaikka se tavallaan on ikävää, että ne no nyt lävähtää ne kustannukset, mutta sitten kuitenkin näkisin, että se kuitenkin on parempi niin kuin, että jotkut piilokustannukset nousee ja vaikka valtio velkaantuu ja tulee, totta, joudutaan vaikka veroja korottaa ja sitten siellä joku piilosalevat mekanismit allokoo niitä sitten paikkoihin niin se tavallaan, että se läpinäkyvyys sinne niin kuluttajien voi nähdä myös positiivisena asiana. Mm. joo, kyllä näin on. Ja tavallaan kyse on siitä, että yhteiskunta on kommunikoinut ihmisille, että tietynlainen tapa elää on ollut ok, vaikka 20 vuotta sitten vielä. Mm. Ää, ja sitten nyt meillä onkin tämmöinen nopea tarve vähentää ilmastopäästöjä, jolloin tavallaan sanotaankin, että ne investoinnit, mitä on tehty silloin, tai semmoiset asunnot tai talot, mitä on nostettu, vaikka, jotka käyttää paljon energiaa, niin niin sitten onkin semmoisia, missä pitää tehdä erilaisia investointeja. Ja se kohtelee ihmisiä eri tavoin riippuen siitä, vaikka minkälaiset tulot niillä on, missä kohtaa niin vaikka tavallaan koskaan on tehnyt tietynlaisen investoinnin, jos ne on vaikka just ostanut tietyn auton, niin sittenhän se on hankala hankkeutua eroon siitä. Tai näin. Eli tämä niin reiluuskysymykset on sellaiset, mikä kasvaa ja kasvaa jatkuvasti tärkeämmäksi. Se näkee jo niin vaikka Jenkkien hallinnon tai Euroopan komission kommunikaatiossa, kun puhutaan näistä uusista ilmastotoimista. Siellä paljon painotetaan sitä, että se pitää olla niinku reilu ja kaikki pitää pitää mukana siinä ja tietynlaisilla niinku, tota, järjestelmillä pitää huolta, että tämmöiset haavoittuvissa asemassa olevat kotitaloudet, jolloin vaikka tämä on isoissa niinku, tuloista nämä menot, niin saa jonkunlaisen, niillä on mahdollista saada jonkunlaista korvausta siitä. Toisaalta se on myös sitä, että tietyt alueet, mihinkä tämä niin sanottu vihreä siirtymä osuu kaikesta eniten niin ne voi saada taas toista rahastoista sitten ne alueet tai ne toimijat, jotka joutuu vaikka luopumaan elinkeinostaan tämän takia, niin, niin, korvausta siitä. Että nämä oikeudenmukaisuuskysymykset on kyllä, mistä ihmiset on huolissaan, niin tärkeä osa tätä tota, siirtymää. Ja jos niitä ei tavallaan hoideta kunnolla, niin sitten täältä lähtee myös tuki. Että tämmöiset niin kuin, politiikkatoimien käyttöotto ei ole mahdollista, jos niillä ei ole ainakaan tarpeeksi suurta ihmisten tukea. Mikä se olikaan tuossa loppuvuodessa, muistatko? Liittyykö se remontointiin vai rakentamiseen, kun tuli tämmöinen vähän taas tämmöinen porua, että nyt nousee hinta suomalaisilla? Joo, mä muistan se hämärästi, mutta mä en tunne sitä taustalla vaan sääntelyä niin hyvin. Joo, mutta joka tapauksessa, niin joo. eikö se liity kuitenkin näihin päästökauppoihin myös tähän mekanismiin? Se taitaa olla erillinen kokonaan. Okei, okay, joo, Tässä on ehkä hyvä pitää se mielessä, että me... Äh, Periaatteessa on mahdollista, jos me hyväksytään, että meidän pitää vähentää päästöjä, niin se päästöjen vähentäminen niin tavalla, mikä ei ole kustannustehokasta ja joillain muilla niin politiikan instrumenteilla, niin voi sitten tulla vielä kalliimmaksi. Ja jos tulee tietynlaisia niin kuin, pakkoja tai tämän tyylistä niin kuin, pakottavaa sääntelyä joillain sektoreilla, niin sitten se voidaan kokea vielä epäoikeudenmukaisemmaksi kuin taas, jos se päästökauppa... Tämä päästöjen hinnoittelu, siinä se ajatus ehkä on, että kaikilla ihmisillä on erilaiset elämäntilanteet ja ne voi vasta niin jollain tavalla löytää itselleen parhaat tavat sitten reagoida niihin hintoihin, ja mikä niillä muodostuu. Ja se antaa vähän enemmän niin kuin joustoa siihen, millä tavalla ihmisille niin kuin reagoi. Sen sijaan, että tulisi joku tietty vaikka teknologia, mikä kaikkea pitäisi ottaa käyttöön tai jotain täyskieltoja tai, tai muita. Että se on niin kuin tämän tyyppisen sääntelyn yksi etu. Joo, äh, jos vähän tätä poliittista puolta miettii, niin Musta tuntuu, että perussuomalaiset on ollut yksi semmoinen poliittinen voima Suomessa, johon on kanavoitunut näitä ääniä ja näiden ihmisten huolta, jotka ovat kriittisin silmin ja vähän huolissaan tästä, että tämmöiset EU-laajuiset ilmastotoimet, että näissä, näissä ei niin kuin ajata suomalaisen kansalaisen etuja näin. Ja sitten toisaalta, kun haasteli just Jussi halla näitä presidentinvaaleja, niin sitten hän, hän taas siinä aika vahvastikin mielestäni otaksu sitä näkökulmaa, että kyllä, kyllä näitä julkisia, niin kun julkisten instituutioiden kautta tehtäviä toimii. Myös tarvitaan EU-laajuisesti, että ilmastopolitiikkaa täytyy pitää ihan ripeänä. Ja mä itse vedin siitä jos niitä johtopäätöksiä, että kyllä varmaan tämäkin hallitus, vaikka tässä ikään kuin on ehkä ne ilmastokriittisimmät äänet myös mukana, niin voisin kuvitella, että itse asiassa tekee ja pitää Suomen sillä uralla, mihin edellinen hallitus meet ja jos sitä edelliset on asettanut, eli tämä kunnianhimoisen ilmastopolitiikan ura ja 2035 hiilineutraalistuvoitteet ja muut. Ja, mutta sitten toisaalta Hallaho sanoi myös just tämän, että EUn tulisi olla niin tärkeissä asioissa iso, mutta sitten tämmöisiin pieniin asioihin, tämmöinen mikromonagorointi, niin se on niin turhaa. Mutta sitten toisaalta tässä just kun taas sua haastelee ja tämä taloustieteellinen ja kustannustehokkuus ja muu, niin asiathan ovat silloin kustannustehokkaat tehokkaita, kun pystytään mahdollisimman tarkasti tekemään kohdennuksia. Ja nimenomaan niin, että ei jollain isolla haulikolla vaan ikään kuin ammuta ja tehdä ratkaisua, vaan pystytään mahdollisimman tarkasti nimenomaan ne kustannukset ja kannustimet niin kuin kohdistaa. Ja silloinhan se ikään kuin on tämmöistä aika pientä. Se sitten niin näyttäytyy sillä mikrotasolla, että no nyt tähän tulee joku hirveän tarkka määräys täältä. Mutta itse asiassa se, sehän myös toisen Toisin sanottuna tarkoittaa, että on myös tarkkaa dataa ja tarkkaan niin analyysiin pystytty pohjaa joku päätös, olettaen, että se päätös on tietenkin oikea mm. ja vastaa myös sitä tieteellisesti tehokkainta päätöstä. Että tässä on ehkä vähän tämmöinen ristiriita, mä huomaan tulee, että mm. tehokkaat päätökset sitten, tai päätökset on monesti tehokkaampia, kun ne on mahdollisimman tarkasti kohdennettu. Joo, periaatteessa niin voi olla ainakin niillä sektoreilla, missä meillä on tarkka tieto, Mm. Eli meillä on niin kuin tarkka tieto, että mitkä toimet on niitä kustannustehokkaimpia vaikka niin ministeriöissä tai komissiolla tai, tai muulla, jolloin sitten me voidaan vaan niin implementoida ne. Mutta sitten meillä on tiettyjä tilanteita, missä me ei oikein tiedetä, että mikä on niin kuin se kustannustehokas tapa toimia. Ja silloin tämmöinen markkinapohjainen ohjaus on parempi, koska se vaan luo ne oikeat kannustimet ja sitten mahdollistaa semmoisen niin firmat tai, tai elinkeinoelämän tai että ihmiset niin löytää niitä omia tapoja sitten vastaa siihen. Se myös niin luo sellaisen kannustimen, että voi tulla kokonaan uusilla, uudenlaisia innovaatioita. Että tärkeä osa tässä ilmastopolitiikassa on, että me niin kuin luodaan tämmöisiä ilmastokannalta hyviä ratkaisuja ja patentoidaan niitä ja, ja luodaan sitten uusia tuotteita niistä. Ja tämä on nyt myös yksi tämmöinen, mikä me nähdään ihan datasta, että niin kuin vaikka päästökauppa, jos me verrataan niitä yrityksiä, jotka kuuluu päästökauppaan ja niihin, jotka on, just sen, sen verran pieniä, että ne ei kuulu siihen. Eli ihan kaikki yritykset ei kuulu, vaan siinä on semmoinen tietty raja, milloin ne kuuluu siihen. Niin me nähdään, että se mä, patentoinnin määrä kasvaa sen päästökaupan tota, tulemisen jälkeen just niissä yrityksissä, jotka kuuluu siihen, mutta on muuten samanlaisia. Eli se näyttää, että se yksi tapa, millä tavalla siihen reagoidaan, on, että yritykset kasvattaa sitä omaa innovaatiotoimintaa. Eli tota, siis kasattaa silloin, kun he astuu päästökaupan piiriin. Joo, just niin. Ja meillä on se joka ei kuulu päästökauppaan. Ja tämä on taas se ehkä päinvastainen ää, tämmöinen hintaohjaus, missä me ei tarkkaan kerrota yrityksille, että minkälaisia toimia sun pitää ottaa käyttöön, koska ne ei välttämättä vaikka luo tämmöistä niin yrityksille innovoida jotain uutta. Mm. Eli tämän, tämän tyyppinen, joskus semmoinen tarkka mikromanageraus voi olla tietyissä kohdissa niin perusteltua ja helppo tapa toimia, jos me niin ollaan varmoja, että tämä on se kustannustehokas toimi, mikä pitää tehdä. Ja kivihiilen kielto, missä mä sanoin, ehkä voi olla tämmöinen, missä me tiedettiin, että kivihiili niin kuin siitä pois tulee olemaan se järkevä tapa niin kuin vähentää päästöjä Suomessa joka tapauksessa, jolloin se voi yhtä hyvin kieltää. Se oli ehkä tämmöinen ta tavallaan tylppä instrumentti tai tämmöinen niin tiettyyn, ei kauhean teknologian neutraali. Mutta jos emme taas tiedetä, mitkä ne oikeat tavat on, eikä me voida edes tietää, miten ne tulevat innovaatiot on niin kuin julkisen vallan taholta kovin hyvin, koska monesti yritykset on ne, jotka niitä kehittää, niin silloin on tärkeämpää luoda se arkkitehtuurikuntoon ja luoda ne kannustimet ja jättää se valinta ikään kuin yritykselle, mitä ne tekee. Hmm. sitten jos miettii, no vaikka toi sosiaalirahasto, minkä mainitsitkin, hmm. että just kompensoidaan niille kotitalouksille tai niihin kohteisiin, jotka kärsii tästä vihreästä siirtymästä, niin sitten okei, okay, niin ajatella, että me ei tehdä tällaista instrumenttia, hmm. mutta sitten tosiaan ne kärsijät ei saa sitä sitten ainakaan sitä kautta Kompensaatio, että siinä jos sitä sitten taas sitä lankakerää lähtee ikään kuin siihen suuntaan vierittää, niin siinäkin tulee ne omat, omat ongelmat ja on, onko se sitten se, että me ei haluta vaikka kompensoida sitten niille, voidaan me niin kuin niinkin ajatella, mm. ajatella tietysti, että. Joo ja yksi näkökulma on, että sastuttaja maksaa ja, ja tavallaan ihmiset on vastuussa niistä omista, omien päästöjensä aiheuttamista haitoista ja Toinen näkökulma on ehkä koittaa löytää niitä, jotka tarvitsevat sitä tukea niitä ja koittaa jollain tavalla sitten kohdata sitä niille. Suomessa on käytössä tämmöisiä tarkkoja niin aineistoja, millä me tiedetään, että jos me tehdään joku tukiohjelma. Vaikka niinku sähköhyvitys, mikä oli viime talvena tämä yksi näistä valtion sähkötuista, niin me voidaan datasta tavallaan paikantaa ne kotitaloudet, kellä sähkön käyttö on iso ja tuloluokka pientä. Ja periaatteessa olisi mahdollista niin kohdentaa näitä tukia sitten semmoiselle kotitalouksille, jotka niitä eniten tarvitsee. Niin ainakin tämän, näiden aineistojen puolesta. Ja ehkä tähän suuntaan ollaan menossa vaikka, että se on joku tulo, tuloihin perustuva niin kuin järjestelmä tai, tai muu, mitä tätä kohdennusta tullaan tekemään. Joo, sen voisi ehkä vielä käydä tässä läpi, että mihin taustaoletuksiin tämä kaikki nojaa. Ja mä just itse hahmottelin tuossa ainakin kaksi ikään kuin selitystä tälle, että no miksi tätä kaikkea tehdään. Niin just yksi on se, että halutaan vähentää päästöjä ja se ikään kuin tieteellinen tosiasia siellä taustalla, että mikäli ä, ihmiskunta ei kykene päästöjä vähentää ja hillitsee tätä ilmastonmuutosta, niin sitten just ne riskit kaikenlaisille erittäin huonoille tapahtumille ja tapahtumaketjuille kasvaa. Mm. Tämä on niin kuin se yksi. Ja sitten toinen syy, minkä mä uskon, että on varmaan vähintään yhtä merkittävä on niin kuin kilpailukyvällinen syy, että ei vaan niin, että me hyvää hyvyttää, niin, koska EU myöskään kilpailee näitä kaikkia muita, Kiinaa, Yhdysvaltoja, Afrikkaa, Intiaa, muita maita vastaan, niin ei vaan niin, että me hyvää hyvyttää tässä vähennämme päästöjä ja sitten muut pääsevät kuin koiraverästä, vaan että tämä on, mietitkö, jopa tämmöinen analogia, että ikään kuin tämmöinen harjoitusohjelma, että me luodaan kannustimet, jotta siihen tulevaan maailmaan, joka hämmöttää joidenkin kymmenen vuosien päästä, jossa ei ole, käytössä esimerkiksi yhtä paljon enää, että fossiilista energiaa ja energiaa tuotetaan erilaisen muodoin, mitä nyt. Jotta siinä maailmassa me oltaisiin mahdollisimman vahvassa peliasemassa, niin luodaan jo nyt niitä edellytyksiä, jotta tänne syntyisi niitä yrityksiä, jotka ikään kuin on niitä markkinoiden voittajia siinä maailmassa. Ja tämä on ikään kuin se yksi tausta, eikö näin? Joo, just niin. Ja molemmat on niin kuin Samalla aikaan totta. Se ensimmäinen varmaan on tavallaan se niin kuin, taustasyy, mikä tekee kaikkea, tehdään. Ja, mutta samaan aikaan tämä toinen on tärkeä, kun katsoo vaikka komission dokumenttia, niin tämä kilpailukyky tavallaan on siellä jatkuvasti läsnä. Ja pohditaan, millä tavalla tämä järjestelmä luodaan niin, että Eurooppa niin kuin, pysyy kilpailukykyisinä tulevaisuudessa. Ja me jo tiedetään, että niin maailman maista niin kuin kaikki on mukana Pariisin sopimuksessa. Ja kaikki on sitoutunut siihen, että tullaan vähentämään päästöjä. Ja nyt ollaan puhuttu niistä fossiilisten polttoaineiden ala alasajosta ja maailman omat tavoitteet siihen päästöjen vähentämiseen. Eli enää ei epäselvää, että me tullaan siirtymään sellaiseen maailmaan, missä fossiilisia polttoaineita ei enää käytetä tai käytetään paljon vähemmän kuin mitä nykyään. Jolloin se kysymys sitten on siinä, että millä tavalla maat ikään kuin valmistautuu siihen. Ja tavallaan se on niin kuin nyt jo jollain tavalla olemassa. Meillä on niin kuin päästötön sähkö esimerkiksi Suomen tuulivoimainvestoinnit, puhutaan jo vedystä ja sitten puhutaan tietysti prosessipohjaisista päästöistä, niin kuin vaikka fossiilittoman teräksen tuotannosta, mitä ruotsalaiset on kehittänyt viimeksi. Ja millä tavalla niin sementin tuotantoa voidaan hankkeutua niistä päästöistä eroon. Ja siinä on selvästi se ajatus, että jos me luodaan sellaisia yrityksiä, mitkä on maailman johtavia tässä, niin sitten ne tavallaan niin saa aika isot markkinat tulevaisuudessaan, kun niille tuotteille tulee kysyntää sitten ympäri maailmaa. Ja tässä kohtaa tavallaan Suomen ja Euroopan etukin on se, mitä nopeammin niin globaalisti liikutaan siinä maailmaa kohden. Eli, eli Eurooppa on se selvästi edelläkävijä ja se koittaa tällä omalla toiminnallaan saada sitten muut kannustettua ja vedettyä mukaan siihen, vaikka edistämällä tätä niinku politiikka konkreettisten politiikkatoimien käyttöönottoa ympäri maailmaa. Jep, ja vähän samaa logiikkaa noudattelemaan myös itse ehkä vähän kehittänyt ajattelua, niin kuin, jos miettii taas Suomen sisäisesti vaikka yritystukia ja tämmöisiä TKI-panostuksia, niin tavallaan jossain vaiheessa muistan, kun luki tavallaan just tämmöistä hyvinkin markkinaliberaalia ajattelua ja just se, että no, yritystuet on yhtä lailla markkinaa sitten vääristää, mutta siitä toisaalta kun ajattelee, niin se, että tämmöisessä globaalissa markkinassa, jos saat monella eri alalla vaikka viidenneksi paras, niin se et välttämättä saa sitten oikein, saat silti niin kuin häviät sen pelin, niin sitten on miettinyt, että onko Suomen yksi ainoita vaihtoehtoja on oikeasti valita semmoista aika niche-segmentit, missä me oltaisiin niitä parhaita. Ja sitten vaikka se segmentti olisi aika niche, niin jos me ollaan siinä se maailman paras, niin se kuitenkin, jos me voitetaan semmoinen markkina, niin se on sitten se, mikä tuo meille kansantalouteen sitä hyvää. Mm. Suomella on tiettyjä valteen niin kuin mahdollisesti halpa sähkö ja tuulivoiman tuotanto hyviä. Ja täällä on osaavaa työvoimaa ja täällä on monta syytä, minkä takia täällä kattiin tulevaisuudessakin olla mm. tietynlaista teollista toimintaa. Ja toinen syy vielä, minkä takia tämmöistä tutkimus- ja kehitystoimintaa pitää tukea. Ja nyt Suomella on tämä parlamentaarinen tavoite nostaa se 4 prosenttia BKT, tämä TKI-panostukset. Äh, on se, että kun me keksitään yksi keksintö, niin sitten muut tulevat keksinnöt hyötyy jollain tavalla siitä. Siinä on taas toisenlainen ulkoisvaikutus, mikä ei liity päästöihin millään tavalla, vaan on totta ihan kaikissa keksinnöissä ja kaikissa innovaatioissa. Ja tämä on perinteisesti ollut se niin kuin myös taloustieteen syy tehdä tämmöistä tutkimus- ja kehitystoimintaa, että se hyödyttää yhteiskuntaa laajemminkin kuin mitä se yksi yritys, joka keksi se innovaatio, hyötyy siitä. Ja paljonko mitä tätä halutaan tehdä, riippuu siitä, että paljonko tämmöisiä niin tai niin tapahtuu innovaatioilta. Ja datasta nähdään, että jos meillä on tämmöisiä äh, niin kuin uudempia teknologioita, mikä ei ole vielä niin, niin kuin kypsynyt, niin niissä on isommat selvästi nämä tämmöiset kuin mitä jossain vanhoissa teknologioissa on. Ja itse asiassa vihreissä, ne on enemmän siellä uudempien joukossa, jolloin niissä nämä niin kuin, spillover on isompia. Eli se on tavallaan monessa asiassa semmoinen, missä nyt se kehittyminen on ripempää, jolloin ehkä niin kuin, sen tyyppisen tutkimus- ja kehitysinnovaatiotoimintaan kannattaa panostaa. Ja tota, se jää nähtäväksi, millä tavalla Suomen tämän, niin kuin, äh, se 4 prosentin tavoite, millä tavalla siihen päästään vai päästäänkö, mutta yksi mahdollisuus on kohdentaa niitä enemmän nimenomaan tähän tulevaan ikään kuin vihreäseen maailmaan niitä niin. niin innovaatiot, jonkinlaisia innovaatiotukiakin. Ja just se, että jos otetaan se fakta, että maailma on tekemä koko maailma on sitä siirtymään tekemässä, niin silloin sä voit saada yksittäisenä maana, jossa teet sen nopeammin kuin muut, niin sä voit saada just sen kilpailuedun tietyllä alalla. Joo, kyllä. Ja siinä on tiettyjä asioita, millä tavalla EU voi vaikuttaakin siihen, mitä muut maat ottaa käyttöön ja kuinka nopeasti muut maat kehittyy. Ja yksi tämmöisestä niin uudemmasta toimesta, mikä tulee käyttöön, on tämmöinen mekanismi, mikä on nyt sovittu ja se on tulossa käyttöön vuonna 2026, mikä tarkoittaa sitä, että kun meillä on EU-ssa vaikka terästehdas, mikä tuottaa päästöjä, niin se joutuu maksamaan niistä päästöistä, nyt päästöoikeuksien ja päästökauppajärjestelmän kautta mutta meillä voi olla joku tehdas vaikka Kiinassa, joka tuottaa terästä eikä joudu maksamaan niistä. Ja Kiinassa on nykyään päästökauppa, mutta hinta on matalampi, joten se maksamaan niistä paljon vähemmän. Jolloin kun se tuo EU-hun se teräksen, niin meillä eu tuodaan kiinalaista terästä, jolla on parempi asema kuin EUn omalla teräksellä. Ja systeemi, mikä tämän torjumiseksi on tehty, on se, että siinä rajalla, kun me tuodaan Kiinasta vaikka terästä EU-hun, niin me pannaan sille päästöperusteinen maksu. Ja tämä on, mitä se hiljaraja mekanismi tulee tulevaisuudessa tekee. Ja tämähän on sillä hankalampi systeemi, kun meillä on EU-ssa tehdas, niin me tiedetään aika hyvin paljon, kun sen päästöt on. Mitä se raportoi, ja me pystytään näkemään fossiilisten polttoaineiden virtoja täällä melko hyvin, ja tavallaan asiat on meillä hallussa. Mutta kun meillä ilmestyy terästä rajalle tulliin, niin sen kertominen paljonko tämän, tähän tuottamiseen on käytetty päästöjä, niin onkin sitten paljon hankalampi homma. Joten tässä on merkittävä tämmöinen niin kuin monitorointihaaste, mitä koetaan ratkaista samalla lailla kuin se, tai samaan aikaan, kun tämä systeemi tulee käyttöön. Ja onko tämä nyt se yksi niistä mekanismeista, mitä sitten kansankielellä puhutaan, että tämmöinen protektionismi on lisääntymässä, eli tähän se tuonti tulee? Äh, joo, tämä on tavallaan sitä, mutta tämä siinä mielessä ei ole protektionismia niin kuin sääntöjen takia, eli VTO-sääntöjen takia, koska Tämä tasaa sen pelikentän eurooppalaisen teollisuuden ja sitten sen kiinalaisen tai muun teollisuuden välillä. Ja sen takia tulkinta siitä on, että tämä ei ole vapaa-kaupan niin vastainen toimi suoraan. Pelikenttää tämän... saa tasata, mutta ei saa jo omaksi eduksi nostaa. Joo. Mitä ei saisi tehdä on, mitä vaikka Jenkeissä on yritetty, missä ei ole mitään niin kuin hiiliveroa tai päästökauppajärjestelmää, mikä on koko niin liittovaltiotasoinen. Mutta siellä on ollut puheessa, että jos meidän kuitenkin laittaa hiilitullit rajoille, Mm. jolloin taas niiden oma teollisuus ei kohtaa mitään hintaa, mutta muunmallainen teollisuus kohtaa. Ja se olisi taas niin paljon kyseenalaisempi toiminta tämän vapakaupan ja maailmankauppajärjestön sääntöjen näkökulmasta. Mutta EU voi tehdä sen, koska se on pelikentän tasaamista. No teollisuus tietenkin sanoo, että eihän tämä pelikenttä ole vieläkään tasainen, koska meillä on vaikka joku muu markkina jossain, vaikka Indonesiassa tai missä tahansa muussa maassa, Kasakstanissa, johon EU-maat vie terästä ja Kiina vie terästä, ja EU-maat joutuu maksamaan niistä päästöistään, hmm. joten pitäisi olla tämmöinen rabatti eli tämmöinen alennus, mikä maksetaan, kun EU ää, niin kuin vie päästöjä esim. tuotteita ulkomaille, mutta tähän ei sitten menty. Tämähän olisi aika kyseenalaista päästötavoitteiden kannalta, jos tähän suuntaan mentäisiin, että alettaisiin niin kuin laskea päästömaksua vientituotteille, mutta tämmöinenkin argumentti niissä keskusteluissa. Ja siis on hetkinen, olisiko toi siis ollut, että oltaisiin jotenkin ulkoistettu niitä päästöjä tämmöisiin maihin? Eikö ne päästöt pysyisi Euroopassa, mutta me niin kuin, ei peritä maksua jos, ne, jos se tuote menisikin vientiin. Mutta Niin, aivan, aivan, aivan. Jo, jo. Sitten niin mä... olisi sama pelike että muualla maailmassa kiinalaisille eurooppalaisille yrityksille. Mutta tämä olisi niin ollut vahingollinen tietenkin päästöjen kannalta. Jos on vähentää päästöjä, niin ei meidän kannata antaa mitään alennuksia niistä päästömaksuista, vaan, vaan pitää ne niin kuin on. Mutta tämä järjestelmä on nyt niin tulossa käyttöön ja, ja tota, sitten 2026 alkaa se, että aletaan vaatia niitä tiettyjen tuotteiden kohdalta niin ja maahantuojia maksaa sitten niistä päästöistä, mikä on aiheutunut jossain muualla. Ja mitä se aiheuttaa sitten, jos miettii maata, niin kuin vaikka Turkki on hyvä esimerkki, joka käy paljon kauppaa EUn kanssa. Yhtäkkiä sillä rajalle nouseekin tämmöinen maksu. Ja se pystyy välttämään sen maksun sillä, että se ottaa käyttöön oman järjestelmän. Koska se maksun peruste on se, paljonko se hinta on EU:ssa ssa ja paljonko se hinta on siellä maassa, missä se on tuotettu. Eli Turkki voi päästä eroon siitä maksusta niin, että niillä on oma päästöjen hinta siellä Turkissa, jolloin ne pystyy vähentämään ilmastopäästöjä ja samalla myös sitten hyötyy sen kaupan, se kauppa ikään kuin vapautuu taas sen jälkeen. Ja Turkki onkin semmoinen maa, mikä on sanonut, viitannut tähän hiilirajamekanismiin ja sanonut, että ne alkaa suunnittelemaan nyt oman käyttöön käyttöönottoa. Kasakstan on toinen maa, joka on sanonut, että ne suunnittelee omaa systeemiä. Ja semmoiset maat kuin vaikka Brasilia ja Argentiina on puhunut, että ne kehittää omaa järjestelmää. Eli nyt on tämmöinen ehkä murroskohta, missä historiallisesti EU on ollut edelläkävijä. Ja pitkään niin kuin, suunnilleen ainoita toimivia päästökopieristelmiä. Mutta nyt ihan viime vuosina on ollut paljon enemmän aktiviteettia. Kiina on aloittanut oman koko niin kuin, Kiinan laajuisen päästökopieristelmän. USAssa on paljon aktiviteettia niin kuin osavaltiotasolla, Kaliforniassa ja Itärannikolla on omansa ja Länsirannikolla on omansa. Kanada on ottanut käyttöön nyt liittyvaltiotasoisen tämmöisen Ja sen niin kuin positiivinen tulevaisuuden kuva on se, että kun tarpeeksi moni maa ottaa käyttöön niitä järjestelmiä ja laittaa samalla ehkä rajoilleen myös jonkinlaiset tämmöiset hiilirajamekanismit, niin niille muodostuu tämmöinen sisäinen kauppa-alue, missä kannattaa olla mukana kaikkien maiden. Ja. ja jos jää ulkopuolelle eikä ota omaa päästöjen hinnoittelua mukaan, niin se on aika huono paikka olla jollekin pienelle maalle. Eli jos vaikka tulevaisuudessa meillä on niin Kiinan päästökauppa, joka on nyt löysä, mutta vasta alkuvaiheessa kiristyy, EU on mukana siinä ja ehkä niin USA saattaisi vaikka tulevaisuudessa olla mukana tämmöisessä järjestelmässä kanssa, niin aika huono tilanne on sitten tämmöisen niin kompon ulkopuolelle jäädä, mitä tulee maailmankauppaan jolloin saattaakin olla, että aika nopeastikin sitten loputkin maat lähtee ottamaan käyttöön niitä järjestelmiä, millä päästöt saadaan alas. Ja tähän yksi on ollut tämä hiljaraajamekanismi. Siis tämä on tämmöinen optimistinen kehitys, mikä on mahdollista. Niin, mutta mutta ja näin? Joka olisi, se olisi just se mikä olisi syy siihen, koska ilman sitä, niin se voi olla ulkopuolella ja käydä kauppaa EUn kanssa, ja itse asiassa mahdollisesti jopa hyötyä siitä, että kaikki muut hinnoittelee päästöjä ja sun firmat ei, jolloin sun oma teollisuus saattaakin olla hyvässä asemassa. Mutta jos tulee hiilirajamekanismi, minkä useampi maailmaa ottaa käyttöön, niin sitten sä taas jäät pulaan, koska se joudut maksaa päästömaksuja ja sä maksat ne vielä sitten niille muille maille. Koska sehän on eu sitten komissio, joka, ne kerää. Niin vaikka Turkki. Olisi loistavaa, jos noin kävisi. Ja nimenomaan, koska EU on sen verran merkittävä toimija ja näillä varmasti on näin, että EUn ulkopuolella on maita, jotka on aika riippuvaisia viennistä EUhun. Joo. Ja sitten se dystooppinen skenaario on ehkä se, että tästä alkaa kauppasota vaikka EUn ja USA välillä tai, tai muiden maiden välillä. Ja sitten tämä, tämä onkin tämmöinen niin kuin huonompi skenaario, mihin tämä voi johtaa, mutta jää nähtäväksi vielä kumpi, kumpi näistä toteutuu. Mutta paljon aktiviteettia mailla, mitkä on nyt alkanut miettiä jo tämän tyylisen hiilen käyttöottoa käyttöönottoa sitten muuallakin. Tässä on oikeastaan niin kuin useampi asia, mikä tapahtuu. Ja minkä pitääkin tapahtua, jos me halutaan pitää ne Pariisin sopimuksen tavoitteet vielä käsiä ulottuvilla. Yksi on se, että meillä tulee useampia maita, mihin tulee käyttöön jonkunlaista ilmastopolitiikkaa. Ei se ole pakko olla niin kuin päästökauppaa, se voi olla jotain muitakin, mutta päästökauppa tai hiiliverot on ne, mikä, mitä monet maat nyt ne vähän niin kuin ymmärtää, mitä hyviä puolia niissä on ja sitten haluaa ottaa käyttöön. Eli se maa tavallaan maailman kartta, missä on värjättynä maat, missä on mukana tämmöinen järjestelmä, niin se kartta värjääntyy enemmän ja enemmän. Loppujen lopuksi kaikissa maailman maissa on jotain. No toinen on se, että ne, missä on tämä järjestelmä olemassa, niin niissä ne hinnat kasvaa. Niin kuin Kiinassa on nyt on tämä uusi järjestelmä, jossa on vielä matala hinta, mutta ehkä tulevaisuudessa, kun se järjestelmä on olemassa, sitä voi kiristää jo niin, että Kiina pääsee niihin omiin päästötavoitteisiin. Ja nähtäväksi, mitä siellä päätetään. Niiden järjestelmä on vähän erilainen, kun se perustuu päästöintensiteettiin, ei suoraan päästökattoon, vaan siellä luodaan se rajoitus siihen paljon, niin kun tuota, päästöjä tulee per tavallaan arvonlisä tai niin kuin, talouden kokoon suhteen. Mutta tämmöisiä järjestelmiä kuitenkin on. Ja kolmas vielä, mikä pitää tehdä, on, että nämä, tulevaisuudessa varmaan tulee kattaa useampia sektoreita nämä päästökauppajärjestelmät. Niin kuin mä sanoin, EU sitä kattaa noin 40 prosenttia, mikä osittain johtuu siitä, että se on vähentänyt päästöjä jo. Vähän niin kuin ironisesti ne järjestelmät, mikä toimii, niin aina niin kuin pienenee ja pienenee, koska ne vähentää niitä päästöjä. Ja nyt te toinen iso merkittävä juttu, mikä EUssa on tulossa, on, että tulee tämmöinen jakelijoiden päästökauppa. Ja puhutaan tämmöisestä EU-päästökauppa kakkosesta tämmöisestä jatko-osasta, jolla tätä hiilen hinnoittelua koitan tuoda niillekin sektoreille, niin kuin eu tasolla missä sitä aiemmin ei ole ollut. Ja sitten komissio on tehty ne ensimmäisiä taustapapereita tai niin kuin lähtenyt spekuloimaan sillä, että pitäisikö meillä olla tulevaisuudessa sitten niin kuin maataloudellekin jonkunlaista hintaohjausta ja tavallaan pitäisikö sitten loppujen lopuksi saattaa kaikki EU-päästöt, mikä nyt on 40 prosenttia, olisiko tulevaisuudessa 100 prosenttia, ja olisi jonkunlaisen tämmöisen niin kuin päästöjen hinnoittelun alla, niin tämmöisiä visioita. Jos, on, sama pitäisi tapahtua kaikissa maailman maissa tavallaan. Joo, jos ajattelee tuota hetken, mm. niin eikö kuitenkin olisi niin, että sanotaan, että tulee kauppasota. Et pitkäs pitkässä kuitenkin, että jos vaikka EU olisi nyt, me kauppasotaa kauppasota vaikka Yhdysvaltojen ja Kiinan kanssa, mm. mutta että EU täällä sisäisesti edelleen toteuttaisi tätä tosi kunnianhimoista äh, päästökauppaa ja energiapolitiikkaa vihreät siirtymää, niin eikö näin, että pitkässä juoksussa kuitenkin näistä eri kauppasodan blokeista se voittaisi, joka onnistuisi tämän ä, energiatuotannon siirtämään uusiutuvia tämän ikään kuin hiilineutraalisuustavoitteita nämä saavuttamaan. Mm. Jos kerta näin on, että se on tieteellisesti välttämätöntä niin pitkässä juoksussa tämmöinen siirtymä tehdä, niin eikä silloin se johda siihen päättelyyn, että niin riippumatta, vaikka tulisi joku kauppasata, niin silloin pitkässä juoksussa se, se hyötyy kuitenkin, joka tekee sen mistä puhutaan, vaikka vihreänä siirtymänä? Joo, ei se ole selvä tyyri niin, että se on ihan mahdollista, että siinä vaikka kopsa tulisikin, niin joku toinen maa on edellä. Mutta varmaan kokonaisuutena se on sitten huolempi niin kuin tilanne koko maailmalle mm. kuin mitä olisi semmoinen, missä me pystytään jollakin koordinoimaan ilmastopolitiikkoja paremmin eri maiden välillä ja muodostamaan tämmöisiä isompia alueita, jolloin sinne myös se hiilen hinnoittelu sitten nopeammin leviäisi ympäri maailmaa. Eli tietyllä tavalla EU hyötyy myös siitä, jos kaikki maat vähentää päästöjä nopeasti, ihan vain siitä, että ilmastonmuutoksen vaikutukset myös täällä eu tulee olemaan pienemmät. Vaikka sitten siinä ei olisi niin isoa edelläkävijyyttä siinä talous tuota puolella. Ja toki edelläkävijyys tarkoittaa se, että se on niin oikea aikaista toimia, mitä me tehdään. Että meillä syntyy ne tietyt teollisuuden alat just silloin, kun niille tulee tulevaisuudessa myös kysyntää, jolla ne ikään kuin sitten jää henkiin ja tuota, tämän tyyppisiä ajatuksia tässä. Koska pitkässä juoksussahan sen pitäisi mennä nimenomaan niin, että tämä uusiutuva energiantuotanto ja nämä uudet innovaatiot, mitä ei ole vielä keksittykään, että ne pystyy tehokkaammin tuottamaan energiaa kuin nykyiset. Joo, kyllä. Mu Muutenhan siinä ei olisi ikään kuin tässä kaikessa, se veisi vähän pohjan tältä niin kuin mielestäni, että jos kävi, vaikka tuollaisessa kauppasidan tilanteessa käviskin niin, että vaikka että kun lähi öljymaat kehittyisikin paljon nopeammin, niin se niin kuin pitkässä juoksussa, mm. varmaan lyhytaikaisia, jotain voi olla sitten nytkin. Tänäkin vuonna Venäjän talous kasvaa lyhytaikaisesti, mutta pitkässä juoksussa mm. taas ei. Niin se tavallaan veisi pohjan tältä kaikelta mun mielestä. jos se, nyt jos puhutaan useiden kymmenen vuosien päästä tulevan lopputulos, ei olisi se, mm. että nämä uudet energiaratkaisut pystyisivät tuottamaan sitä energiaa vähintään yhtä tehokkaasti kuin nämä fossiiliset on pystynyt. Joo, kyllä. Ja sitten ilman niitä niin kuin haittoja, miten ne aiheuttaa muualle yhteiskuntaan. Mm. Että sitten välttää ne pahimmat skenaariot, mitä mainitsit. Mutta tosiaan tämähän on, niinku, tämä kisa näistä vihreistä investoinneista on jo käynnissä tällä hetkellä. Eli meillä on, USAlla on oma järjestelmä, nyt tämä Inflation Reduction Act, missä ne jakaa niinku, tukimuotoisesti paljon ja koittaa jollain tavalla houkutellakin sitä teollisuutta niinku, sinne USAan ja koittaa muodostaa sitä omaa vihreää teollisuutta. Ja Kiinassa on ollut niinku, pyrkimys muodostaa tämmöisiä niinku, koko, tuotantoketjun kattavia, tavallaan, missä niillä on ihan niistä raaka-aineista sinne niin kuin pan, aurinkopaneeleihin asti, se koko ketju itsellä hallussa ja, ja sitten Eurooppa sitten koettaa niin tässä jollain tavalla pysyä mukana T -tä, tässä kilpailussa, mutta miten... tämä ei ole niin semmoinen, mikä tapahtuu kymmenen vuoden päästä, vaan tämä on tavallaan nyt jo käynnissä. Joo, miten sanoisit, että tällä hetkellä meillä Euroopalla menee suhteessa just Yhdysvaltoihin ja kiinoihin. että ollaanko me tässä ihan jäljessä, jos mietitään nyt näitä investointeja, innovaatioita ja tämän tyyppisiä. No kyllä täällä on niin kuin, hyviäkin puolia. Välttämättä niin kuin meillä ei ole maksukykyä ja niiden sääntöjen puolesta ei ole niin helppo jakaa tukia yhtä anteliaasti, mutta se ei ole ihan selvää, että se tukien maksimoinen minä on se paras tapa jollain tavalla myös tehdä sitä siirtymää. Mutta mitä Euroopassa tehdään on, että on tämmöinen pitkäjänteinen suunnitelma tässä siirtymästä ja mikä tämä investointiympäristö on niin kuin, suhteellisen vakaa. Tehdään niin kuin suunnitelmia pitkän aikavälin yli. Kun taas meillä voi olla maa vaikka USA, missä meillä saattaa tulla jotain ympäristöohjausta, mutta se, seuraava presidentti vaikka hankkiutuu kierroon siitä, jolloin se pitkäaikaisten investointien mielessä niin kuin kasvattaa niitä riskejä, mitä tulee mm. tehdä vihreitä, vihreän siirtymän investointeja sinne. Suomi on tästä vielä ehkä oma esimerkkinsä. Niin kuin, ainakin potentiaalia meillä olisi siinä, kun meillä on perinne, että me tehdään niin kuin yli puolueen yhteistyötä tärkeissä asioissa. Niin ulko- ja turvallisuuspolitiikka tietysti on ääri esimerkki, mutta myös ilmastopolitiikassa meillä on tämä 2035 tavoite, mihin vähän viittasitkin aiemmin, missä oli mukana suuret puolueet niin perussuomalaisia lukuun ottamatta, muistaakseni, mitkä sitoutuivat tähän tavoitteeseen silloin, kun se tuli. Osa puolueista halusi 2040, osa halusi 2030 ja sitten loppujen lopuksi päädyttiin tähän 35 kompromissiin, missä on sen jälkeen pysytty ja se iso testihän oli nyt tämä hallitusohjelma, että onko se niin siellä vielä ja elinkeinoelämä vaatii, että se niin kuin, myös pysytään siinä ja sitten siihen niin, kuin, sellekin, niin kuin, lukuna siellä vielä on, että tavallaan se tavallaan halu, halu, vielä on ää, päästä siihen tavoitteeseen. Mutta minkä takia se on hyvä, että meillä on tämmöistä jatkuvuutta ilmastopolitiikassa, on, että kun me tehdään pitkiä investointeja, niin me tiedetään, että se ympäristö tulee olemaan semmoinen ennustettava sitten vielä 20 vuoden päästäkin ja 10 vuoden päästäkin. Ja se on yksi syy, minkä takia elinkeinoelämä sitten niin tykkää tästä, että meillä on tämmöinen ennustettava Suomi. Se liittyy kaikkeen tietysti, niin kuin, että voidaanko me kouluttaa työvoimaa, mikä sitten vastaa niihin tarpeisiin, mikä tässä tulevaisuuden taloudessa on. Ja ne koulutuspäätökset tehdään pitkäksi aikaa tulevaisuudessa tulevaisuuteen. Ja sitten jos me poukkoillaan kauheasti sen politiikan suhteen, niin se ei ole välttämättä. Me voidaan kouluttaa ihmisiä vähän niin kuin väärille aloillekin. Ja, ja tämän pystyy välttämään sillä, että on tämmöistä pitkäjänteistä ja tämmöistä niin kuin parlamentaarista työtä, mitä Suomessa on ollut. Mm. Mutta tietysti, me ei ihan täysin voida poistaa politiikkaa tästä ilmastomuutoskeskustelusta, että samalla aikaan, niin kuin mikä, tietysti on hyväkin, että meillä on poliittista keskustelua siitä, myös siitä ehkä, että mikä se tavoite on, välttämättä niin kuin, ehkä se tavoite, tavoite, on nyt niin kuin sovittu ja, ja tavallaan sitä nyt ei välttämättä kannata enää avata, mutta mitkä ne on ne keinot, millä tavalla siihen tarkasti päästään. Meillä voi niin kuin joskus puolueet sitten halutaan vähän eri keinoja, vaikka painottaa enemmän ydinvoimaa ja toiset puolueet sitten niin kuin, vaikka uusiutuvaa energiaa ja näin, niin se on ihan semmoista niin oikeaa keskustelua, mikä näihin, tähän vihreäseen siirtymään kuuluu, että meillä on tietyllä tavalla monta tapaa toteuttaa se ja, ja niin kuin, ei yksi ole yksilöllisesti niin kuin parempi kuin toinen, vaan siinä, se voi politiikalla myös vaikuttaa, minkälainen talous me tässä, tässä, luodaan Suomelle, kun mennään vuotta 2035 ja 2040 ja 2050 mm, Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä tavoitteenkin ymmärtämistä ja tavallaan sen hiffaamista, että miksi se on niin kuin hyvä olla siinä nopein. Niin mun sitä just auttaa se, kun ymmärtää sen, että jos se globaali markkina on menossa johonkin suuntaan, niin silloin mm. että me, me voidaan joko ampua itsemme jalkaa ja niin kuin ei, ei tehdä niitä muutoksia täällä, tai jotenkin jättäydytään kaikesta kilpailusta pois, tai sitten pyrkiä siinä markkinassa, jolla on tietty suunta selvästi, kaikki mm. signaalit antaa olettaa, että tänne suuntaan ollaan menossa, niin pyrkiä siinä jollain alueella olemaan niitä voittajia. Niin... Juuri näin. Jep. Uh, joo, tässä mun mielestä meillä alkaa olla aika tuhti paketti tässä. Tuleeko sul vielä jotain mieleen, mitä nyt tässä ei käsitelty tästä, mitä haluaisit vielä nostaa? Mun mielestä ei. aika hyvä paketti on jo kasassa, mutta jos on vielä jotain, niin... No ehkä tähän loppuun vielä sellainen ajatus, mitä mä olen itsekin miettinyt, kun puhuttiin näistä tavoitteista ja 2030 vuosi ja 35 vuosi on mainittu, mutta mikä nyt on sitten iso kysymys on, että mitkä tulee olemaan eurooppalaiset tavoitteet vuodelle 2040 ja mitä sitten niin kuin Euroopan unionin lupaa Pariisin sopimuksessa tehdä. Ja se on semmoinen keskustelu varmaan, mitä tullaan nyt kevään aikana ja tulevaisuudessakin käymään, että mikä tämä tavoitteenasetanta on. Ja se on niin kuin mahdollista, että komissio lupaa vaikka 90 prosentin vähennys verrattuna siihen vuoteen 90, mihin niitä verrataan. Ja, ja se on sitten niin kuin, Tavoite on siinä mielessä tärkeä, että kun se tavoite on saatu kohdilleen, niin aletaan käymään keskustelua niistä keinoista ja instrumenteista, millä siihen tavoitteeseen päästään, joka tulee sitten muutama vuosi sen jälkeen, ja se on taas se seuraava iso keskustelu. Ja aika paljon sitä käydään tietysti asiantuntijoiden ja virkamiesten ja muiden niinku, tota, päättäjien kesken joka tapauksessa, mutta, mutta jonkun verran sitä läikkyy sitten media ja muun kautta tavalliselle ihmisellekin, ja se on ihan hyvä, että tota, on sellainen ymmärrys, tämmöisellä median seuraajallakin, että mihin suuntaan näin, niin kuin, mitkä on iso kysymykset, mikä seuraavaksi tulee ja mihin suuntaan ollaan menossa. Joo, ja nythän meillä on keväällä, tulee nämä Euroopan parlamentin vaalit tietysti, Euroopan parlamentin rooli näissä, niin joutuvat tietenkin, hyväksyvät tietenkin nämä päätökset, mutta semmoisiakin arvoja on esitetty, että onko heillä sitten pelässä vähän tämmöinen kumileimasemman rooli, vaan siellä, mutta joka tapauksessa ainakin sitä kautta nyt pääsee sitten keväällä Vaikuttamaan äänestää äänestäjien parlamentin jäseniä sinne. Kyllä, ja uusi komissio valitaan sitten ja aloittaa toimintaansa ensi vuonna, niin todennäköisesti niin se on se tärkeä tekijä myös tässä. Kyllä. Mutta hei, mä sanon tässä kohtaa, että kiitos haastelusta, Lassi. Kiitos.